Hyvää iltaa, ystävät. Tervetuloa tähän paneeliin. Pyydän hiljentymään ja aletaan menemään olemassa eteenpäin. Jos joku ei sattumalta minua tunne, niin saan niitä pettiä ja Suomen pystytöminen puheenjohtajana antaminen. Paneelin aiheena on metsäkanaalin tulevaisuus Suomessa. Kuten tuolla jaoston tilassa totesin, se on yksi merkittävistä asioista tämän meidän lintua haukkuvien rotujen tulevaisuudessa, niiden käyttöominaisuuksien harjoittamisesta, sen käyttöominaisuuden säilymisessä, että meillä on siellä metsissä sitä haukuttavaa niin koetoiminnassa kuin ehkä sitten myös hyvällä kuulisella metsästysreissulla. Haluan kiittää Siirosen Peteä tästä aktiivista liikkeellepanosta. Olemme saaneet erittäin arvovaltaisen ja asiantuntijan joukon. Sitten lisäksi meillä on paneelissa sitten pitkälinjan harrastajia. Olkaa aktiivisia ja tehkää hyviä kysymyksiä. Oikein hyvä paneeli. Tervetuloa. Sen verran järjestyksestä vielä ennen kuin päästään Karin Pete antaa mikkiä tänne panelistille ja minä kierrän sitten täällä tämän mikin kanssa. Kuka haluaa esittää kysymyksiä, niin tuolla aina mikin ja kaikki kuulee sitten hyvin nämä puheet. Yksi, kaksi, kuuluuko? Onko Pekka jo paikalla? Ei ole. Sanotaan. Tuleeko ihan kohta? Minä ajattelin, jos on koppelo. Jos sulla on hyvä koppelohakku, niin antaa Pekka olla. Se pysyis, ettei se jää vanhasta. No joo, tervetuloa minunkin puolesta tähän. Ja tosi Rosen Petehän se on syypä, että minä täällä olen ja yritän nyt vetää ja juontaa tämän tilaisuuden. Ja sitä tuossa kun ajettiin Eevan vaimon kanssa tänne, niin mietiskeli, että miten tämä menisi. Meillä on tosissaan asiantuntija, arvovaltainen asiantuntijajoukko. Niin yritetään pitää nämä kysymykset ja kaikki muuta sitten tähän kanaalin metästyksen tulevaisuuteen Suomessa, niin pyritään siihen. Ja ajattelin sen niin, että jaetaan se niin kuin kolmeen osaan tämä paneeli tai tämä tilaisuus, tämä aika. Eli puhutaan ensin näistä elinympäristöasioista. Se on mun mielestä ihan siitä tärkeimmästä päästä. Jos meillä pitää olla liikaa huolissaan näistä elinympäristöasioista, niin silloin meillä niin kuin kanaalintujen kannalta, niin silloin kaikki pyssää siihen. Sitten toiseksi otetaan, kun alkaa se osio olla niin kasassa, niin otetaan sitten nämä metästysasiat. Siitä keskustelulla on. Varmaan meillä haaveena olisi, että saataisiin metästää täällä yhtä pitkään. Samanlaiset ajat, mitä Ruotsissa on, toisaalta tällä viikolla Kalevassa oli yleisosaston kirjoitus, että täysrauhoitus. Kumpaa ollaan lähellä? Varmaan sitä täysrauhoitusta. Siitäkin varmaan pitää olla puolessa, mutta siitä kanssa. Ja sitten lopuksi, jos meillä jää aikaa, mä luulen, että aika on sinne 19 asti on aika. Niin. Jos on niin kuin mielenkiintoista, mutta sitten otettaisiin tämmöisiä yleisiä asioita. Tietenkin mitä te olette tänä päivänä jalostukseen ja siihen liittyviä asioita, niin pyritään, nämä asiantuntijat ei tiedä sitä höytösäntöä, meillä on hyvä hukata niitä, siis ollenkaan. Mutta jatketaan sitä jalostuskeskustelua ja sääntöasiakeskustelua sitten vaikka ilmoilla. Ja yritetään niin kuin sillä tavalla, kun kommentoitte näitä tai kysytte, niin semmoisia hyvin selkeitä kysymyksiä ja en muutaman minuutin
korkeintaan, että 10-15 minuutin esityksiä pyrittäisiin, että niitä ei olisi. Ja tavallaan niin kuin tehdään sellainen niin kuin asiallinen keskustelu tässä ja annetaan asiantuntijoille viestiä, mistä me ollaan huolissaan. Ja tosiaan meillä sitten on vielä Heidi terävä kyytisenä ja terävä kynäisenä ja vielä videolle pistää tuolla nämä jutut, niin me saadaan sitä dokumenttia. Ja me tuossa jo miettii ennakkoon vähän. No oikeastaan mä voisin nuo paneelistit tuolta sillä tavalla vähän sen sanoa, että siellä on Ville ja Olle ja Antti ja Sami, niin on paneelisti, ne on valmistautunut vähän näihin aiheisiin ja tehnyt kysymyksiä valmiiksi. Niin ne sitten sitä aloittaa. Mutta näille asiantuntijoille, niin tuossa 5 minuuttia tai 10 minuuttia sitten sanoi, että kun ne esittelee itsensä, niin nyt pitää niin kuin kehua itsensä, missä te olette hyviä. Varsinkin tässä niin kuin kanaliimpujen saralla. Ja rakastatteko te niitä kanaliimpuja? Metästättekö te? Ja miten te metästätte? Jos tuntuu, että joku on ihan hirviukkonen, pistetään vaihtoa sitten. Mutta, ja muutenkin tehdään tästä tämmöinen, niin kuin, ei mitään totista, mutta vakavan asian äärellä ollaan tietysti, mitä silleen voi. Mutta jos aloitetaan, ja niin, että niillä on ollut 5 minuuttia, maksimissaan 5 minuuttia, aloitetaan se homma sitten niin, että nämä asiantuntijat esittelee itsensä. Mutta muutama sana itsestä, eli suuri osa taitaa tuntea, eli Kari Sarajärviä, tuun tuolta Taivalkoskelta, syntynyt on Pudasjärveltä. Ja metästysharrastus on ollut tietenkin jo 10-vuotiaasta asti. Nyt on vähän yli 60, siitä 50 vuotta. Ja koiran kanssa Suomen pystykorvaan paperikoiran ensimmäinen tuli meille 84, oli jo silloin Taivalkos. Ja sitten kisahommiin höyräihin joskus 80-luvun lopulta ja sillä tiellä nyt sitten ollaan. Varmasti semmoinen harrastus itselle, että ja nimenomaan koiran kanssa. Ja käyttövalioita taitaa suuri osa olla mitä tuo oli. Nyt on kotona, no Riki oli mestari silloin 2008, se oli tietenkin huippu. Ensi syksynä saa olla tässä haukussa ylituomarina, niin siihen se huipentuu. Puhutaan melkein sitten. Katsotaan sitten jatkuu. Tällä hetkellä on kotona Eppu-niminen koira kaksoisvalio ja sitten on Jose Perttele, 4 kuukautta. Pikkusen alkaa jo tuota se perkele siitä häyppösen tautta. Usiasti vielä. No niin, mutta mennäänpä nyt tuota, eiköhän minun revisio ihan riittävän kauan, niin kylläkään me niin tehdään, että asiantuntijoista naiset saa aloittaa, eli Katja. Sitten 5 minuuttia. Minä Katjan kellottaa. Okei, kiitoksia. Eli minä olen Ikosen Katja Luonnonvarakeskuksesta, asiantuntija. Ja niin kuin huomaatte, niin ainut naispuolinen täällä. Ja mitähän minä nyt osasin kehua. Minä olen biologiksi valmistunut Joensuusta, kotoisin kylläkin Ilomantsista. Ja opettajataustaa ja RKTM:llä aiemmin ollut töissä vähän pienempiä jaksoja. Nyt tosiaan sitten Luonnonvarakeskuksessa 3 asioita hoidan. Sitä kautta kanalintuihinkin sitten enemmälti vielä tutustunut. Tosin mulla on metsästyskortti 11-vuotiaana jo hankittu ja meillä oli silloin Suomen pystykorvi ja Karjalan karhukoiran sekoitus ja sen kanssa mulla alkoikin sitten metsästysura ja aika lailla kanalintujahdilla. Ja isän mukana pyöriskelin Ilomantsin korvissa. Nykyisin kyllä tämä työura on sitten vienyt kaiken tämän syksyn ajan etenkin, että ei ole metsästykselle silleen jäänyt aikaa, eikä kyllä tällä hetkellä koirakaan ole. 3 liskoa löytyisi kattoa, mutta ne liskot nyt ei ehkä ollut tällä uralla kauheasti. Mitähän tässä muuta nyt on? Paljon se kello on? Joo, ei tarvitse 5 minuuttia, jos oletko sitä, oletko vettä vaan ampunut haukussa? En ole. Isä on kyllä, että ne on ollut yleensä sitten enemmän se haukkuja sillä hetkellä. Ainakin isää uskomista. Mutta tosiaan kanalintut ja koilat on hyvin lähellä sydäntäni.
edelleenkin. Kiitoksia Katja, jos vaikka Antti sitten sitä oikeutta kuulee. Niin kiitoksia. Jos sain tilaisuuden järjestetä esittää kaksi kuvaa, niin tuota minä nyt sitten esitän. Lupaan, ettei siihen mene aikaa enemmän kuin mitä oli puhuttu. Elikkä nimi on Antti Otsamo. Edustan täällä, lähteekö se lähtee, Metsähallitusta niin kuin näkee. Elikkä mä oon sieltä pahantekijäpuolelta, jos ajatellaan, elikkä Metsähallitus Metsätalous Oy, teemme metsätaloutta. Metsähallitus varmaan herättää kaikissa jonkinlaisen ajatuksen. Uskon, että aika moni on käynyt valtiomaalla metästämässä. Noin yleisesti ottaen, miten tämä menee. Elikkä jos valtion kokonaismaapinta on 9 miljoonaa hehtaaria, siitä on metsätaloudella 3,5. Eli valtaosa valtion maista on jotain muuta kuin talousmetsä. Ja toki lupaa myynnistä aika merkittävä osa tapahtuu samoilla alueilla, joissa metsätalous. Ja me joka vuosi saadaan tästä palautetta, joka ei aina ole ollenkaan mairittelevaa. Mutta metsätaloudessakin pyrimme tekemään parhaamme siitä, että nämä talousmetsäalueetkin säilyisivät metsästettävinä. Tämä on se toinen kuva, minkä näytän. Eli meidän ympäristöohjeistuksessa on 4 tällaista pääkohtaa, jotka lähtee nimenomaan siihen, että kanalin viihtyisi. Eli kasvatusmetsät, kun harvennetaan, jätetään lehtipuuta, pyritään sekapuustoihin, varmustoa turvattaisiin kaikissa metsänkäsittelyoloissa, tiedetään, että mustikka on tärkeä kanalinjille, avainympäristöt, vaikkapa tuossa kuvassa, rantavyöhykkeet, soiden vaihettumisvyöhykkeet, ja sitten riekko on ihan oma hankkeensa, ennallistetaan turhaan valitettuja soita, joita valtion mailla on noin 200 hehtaaria. 5000 hehtaaria on suunnilleen tästä ennallistettu, että on meillä vielä aika matkaa, mutta asenne on hyvä ja tämä homma kohdataan. Tarkkaavainen katselija havaitsee ehkä tuosta kuvasta tuollaisen valkoruskean näkyttävän pystykoiran, joka on siis pohjan pystykorva ja minun sumikoirani. Se on 9 metrin matkaa ja ihan kivasti menee. Ja, jos sanon, että ammun kaikkea mikä liikkuu, se kuulostaa pahalta, mutta tämä on hyvin monipuolinen metsästäjä. Kanali nyt toki on niin kuin tärkeä juttu syksyllä, mutta kausi on lyhyt, niin kaikkea muutakin pitää sitten ampua. Kiitos. Onko se metto? Ei tältä koiralta, mutta kaikkea muuta tältä koiralta. Metto vielä puuttuu. Hyviä tilanteita ollut, mutta Että on raskin. No sanotaanko viimeisin noita juttuja kertomaan, niin oli lokakuun viimeinen päivä, oli koppelo haukossa. Sen verran puskan takana, että katoin, että onko se teeri, kun teeri oli rauhoitettu. 2 sekuntia sinne mietin, että se koppelo lähti sieltä, mutta ei jätä huomioon, koska se odottaa vielä sitten ensi kevättä. Ensi syksyllä niitä on paljon enemmän. No niin, kiitoksia Antti. Ja jos viet vaikka, onko se sitten kaikkia en ihan tunne, mutta Matti. Mä voin tästä jatkaa. Eli Matti Kervinen, riistasuunnittelijana Suomen riistakeskuksella täällä Pohjois-Savossa toimin. Olen myös tuossa Suomen riistakeskuksen kestävän metsästystiimin jäsenenä, joka tehtäviin kuuluu muun muassa näiden vuosittaisten metsästysajoitusten esittäminen maa- ja metsätalousministeriölle. Eli me siitä aika pitkälti ollaan sitten vuosittain vastuussa. Ja innokas kanalin pyytäjä, nimenomaan pyytäjä on ollut koko ikäni, en kummonen saama mies milloinkaan, ja nyt vielä sitten viime vuosina, kun olen pyrkinyt elämään niin kuin opetan, niin on sitten vielä saalismäärä tietysti pienentynyt entisestään. Omaa koiraa mulla ei ole ollut vielä tähän päivään mennessä, jonkinlaisena haaveena se aina on ollut, mutta viime vuosina sitten on kavereiden koirakalusto onneksi enenevissä määrin saanut lainata, ja on seisoja ja pystykorva. Ja sitten tullut jonkun verran harrastettua. Näin. Joo, kiitoksia Matti. Ja otetaanpa se Teemu sieltä, tarkoitin silloin. Joo, terve. Simeniuksen Teemu ja Metsästäjäliiton järjestöpäällikkö. En ehkä ole täydellinen asiantuntija kanalintujen tai koirien kanssa, mutta minun asiantuntemus taas liittyy sitten metsästysjärjestelyihin ja metsästystapoihin ja itse metsästä hyvin aktiivisesti kaikkea mahdollista ja kanalintuja on metsästänyt niin kiväärillä, haulikolla kuin jousella ja sitten houkuttelemalla ja hiipimällä ja koiralla ja kyllähän se pystykorvahaukkuun hiipiminen on yksi ihan parhaimpia tapoja kanalintua metsästää, että se jää kyllä mieleen.
Ja sitten olen myös tutustunut kanalinnun metsästykseen niin USAn itä- ja länsirannikolla, että miten siellä on järjestelty systeemit ja sitten näihin metsästysjärjestelyiden olemassa oleviin järjestelyihin, mitä on eri lajeilla, niin tietysti asiantuntemuksiin sitten liittyy siihen, että millä tavalla niitä voisi soveltaa siihen kanalinnustukseen niin, että voisiko olla kiintiö tai ajallisia tai luvanvaraisuuksia tai mitä kaikkea meillä on hirvieläimille ja hylkeille ja muille toteutettu ja miten maailmalla on toteutettu. Ja tässä Ruotsi on tullut monta kertaa esille, niin tämmöiset eri tavat, että Metsästäjäliiton tarkoitushan on tietysti saada metsästys mahdollisimman laajasti toimivaksi systeemiksi, jossa kanalinnustus olisi tietysti mielekkäintä niin, että meillä olisi semmoiset elinympäristöt ja mahdollisuudet puuttua esimerkiksi petoihin niin lintu- kuin pienpetopuolella että kanalinnut lisääntyisi hyvin ja sitten toisaalta mahdollistaa mahdollisimman pitkät metsästyskaudet ja löytää sellainen tapa, että se pitkä metsästyskausi voisi mahdollistua niin, että se metsästys olisi silti eettisesti kestävää. Kiitos. No niin, sieltähän tuli jo vähän niin kuin, saat istua ja jatkaa. Mutta pistetään vielä kyllä niin kuin tiukillisesti. Mutta eikö Metsästäjäliitto kuitenkin ole niin kuin tavallaan meidän porukan metsästäjien semmoinen niin kuin edun ajat meidän edunjaan? Joo, eli on tietysti monenlaista mielipidettä, että millä tavalla asioita pitäisi ja kuinka voimakkaasti pitäisi tehdä. Mutta Metsästäjäliitto on tehnyt todella paljon asioita metsästyksen hyväksi. Onhan meillä tämä kanalinnustuskin saatu itse asiassa Metsästäjäliiton aloitteesta lain puolesta sallituksi. Tammikuun latvalinnustus esimerkiksi ainoastaan kanalintujen määrä on se stoppari toistaiseksi ollut, että ei ole päästy sitä toteuttamaan. Mutta jos kanalintukannat nousisi, niin sekin olisi mahdollista. Sitten tietysti, mistä ei haluta edes ehkä nyt käyttää hirveästi aikaa, nämä susikysymykset ja muut, mutta siinä tehdään tosi paljon työtä, että ne asiat menis eteenpäin. Kaikki on ehkä tyytyväisiä niihin tapoihin, miten Metsästäjäliitto on asioita vienyt, mutta mä voin sanoa, että se meidän tapa on ollut kuitenkin tehokkain, että jos me valitaan joku toinen tapa, niin me ei välttämättä olla niissä pöydissä keskustelemassa, missä millä voisi vaikuttaa asiaan. No niin, hyvä. Joo, tosiaan se susiasia niissä muissa niin voidaan hyvinkin, jos vaan kiinnostusta riittää, niin että antaa vinkkiä, kun täällä on kuitenkin myös sitten Riistakeskuksen väkeä niin sanotusti viranomaisia. Niin valitettavasti sieltä ministeriöstä ei ihan ole tuollainen jänistikönä. No joo, mutta jatketaanpa tätä esittelykierrosta, otetaanpa Ahti sitten. Joo. Hyvää iltapäivää kaikille. Minä olen Ahti Putaala ja tuosta samasta puulaakista kuin toi Antti, eli metsähallituksista, mutta sieltä julkisten hallintotehtävien puolelta, eli eräpalveluista. Nämä eräasiat on metsästys, kalastus, erävalvonta on metsähallituksen julkisia hallintotehtäviä. Ja meidän tehtävänä on tarjota kansalaisille metsästysmahdollisuuksia valtion alueilla. Ja tietysti nämä metsäkanalinnut on se yksi tärkeä jonka metsästyksestä me kestävästi huolehdimme meidän yli saalla 20 pieristä lupa-alueella, mihinkä me lupia myydään. Ja siellä sitä metsästystä mitoitetaan ja suunnitellaan vuosittain. Ja siinä on monta tekijää, mitä me otamme huomioon silloin, kun me niitä lupamääriä ja lupavuorokausia aina laskemme, että miten voidaan metsästystä milläkin alueella minäkin vuonna harjoittaa. Tietysti ne metsästysajat, niistä me emme päätä, ne tulee ministeriöstä ja Riistakeskus, mistä esitykset tekee, mutta sen myötä me mukaisesti sitten niitä metsästyslupia myymme. Ja nyt niin kuin viime vuosina, kun kanalintukannat on ollut heikommat, niin tietysti luonnollisesti niitä lupiakin on vähempi. Lupavuorokausia on silloin vähempi myynnissä ja niistä on kova kilpailu, varsinkin niille kysytyille lupa-alueille, niin luvat menee kymmenessä minuutissa jopa joillekin alueille nopeamminkin. Että sitä on tietysti se on
herättää tietysti ymmärrettävästi sitten tuota vähän kritiikkiä, että kun ei kaikki lupia saa, mutta toisaalta voi sanoa niin, että aina jää lupia myymättäkin sitten niille vähemmän käytetylle pysytyminen alueelle, niin kuin Länsi-Suomen jälkeen, että isoja asutuskeskustakin on ollut läheiset lupaa, mutta aina jonnekin pääsee kuitenkin pintuja pyytämään, jos on valmis siitä alueesta tinkimään. Ja tosiaan nämä eräasiat on julkisen hallintotehtäviä, eli mistä kaikista lupapäätöksistä voi tehdä valituksen ja oikaisuvaatimuksen sitten, jos siihen ei ole tyytyväinen, niin kuin myös näistä meidän kiintiöpäätöksistä, jotka 3 vuoden välein aina julkistetaan, että mikä on ne maksimimäärät, mitä millekin alueelle voidaan lupia antaa. Edellyttää, että kalantukanta sen sallii, mutta toki tosiaan se hienosäätö aina tehdään vuosittain sitten se tuoreen tuolta riistakolmiolaskenta-aineiston perusteella, mikä me suoraan saadaan sitten lukelta ihan meidän lupa-alueelle lupa-aluekohtaisesti räätälöitynä tulee ne kalalintutiheydit. Ja itsestäni voisin kertoa sen, että olen biologi, riistabiologin dosenttuuri, mulla Oulun yliopistossa on päikkärini tehnyt peltopyystä, että kanalinnuista ja harrastan myös punaisia metsästyskoiria, mutta toki tuolla kalakoiran puolella, eli minä omistan ja kasvatan punaisia iranisettereitä, joiden kanssa metsästään käyn kokeissa ja on myös ylituomarina, eli tuo kenneltoiminta on siltäkin puolesta tuttua. No kiitoksia Ahtille. Varmasti siinä metästysosiossa, niin eipä muistanutkaan kertoa, että mullekin Metsähallitus on maksavina palkka, eli on tässä täällä Metsähallituksen eräpalvelussa, mutta lähinnä niin kuin kala-asioita etupäässä on. Mutta sehän on se ongelma, niin kuin Ahti tuossa sanoi, että 10 minuuttia. Savukosken luvat on meitä. Samoin Taivakosken posu. Ja joku on sanonut, että kyllä katsi sitä lotostakin voittaa helpot, kun saapi luvat Metsähallituksen alueelle. Että kyllä ne suositummat on ja kyllä sitä ollaan niin mietitty ja heitetty erilaisia ideoita. Niin nyt teillä on hyvä mahdollisuus siitä, siihen niin kuin Ahti. Siinä osuudessa ei vielä antaa ja kysyä, että eikö sitä voisi tehdä näin tai näin, että saataisiin se paremmin olla. Meillä on kyllä aina niin kuin mietitään sitä, että miten se saataisiin. Mutta se tasapuolisuus pitää olla. No joo, mutta jatketaanpa vielä. Pari eturivin miestä siellä on. Tehdäänpä niin, että Janne ja sitten Pekka. Pekallisella on kiperiä kysymyksiä. Siitä voi jatkaa tehdä sitten. Eläväkkä lähe vielä, onko istukaan. Mutta Janne, olet hyvä. No niin, terve vaan kaikille. Minä olen Miettisen Janne, Suomen riistakeskuksen erikoissuunnittelija. Työskentelen digiriistametsähankkeessa, eli ihan puhtaasti olen saanut työtä nyt viimeiset vuodet aika lailla elinympäristöasioiden kanssa. Ja mulla muuten on tuolla sitten vähän riistapainotteisen metanhojo-oppaita ja tämmöistä materiaalia, että tilaisuuden loppupuolella tulkaa ihmeessä nykäisemään hihasta ja hakemaan niitä, jos kiinnostaa. Se olisi aivan loistavaa, jos niitä saataisiin käytäntöön muita riistapainotteisen menetelmiä. No niin, itsestäni sen verran, että on Puolangan pessimistejä lähtöjä, ja oikeastaan nuorena miehenä haaveena oli joskus päästä yhteensovittamaan mettätaloutta ja mettäkanalintujen elinympäristöasioita. Ja no, Joensuun metsätieteelliseen pääsin opiskelemaan ja kaikki on mennyt aika mukavasti. Sain tehdä gradun kainuulaisesta metosoitimista ja homma paisui sitten väitöskirjatyöksi. Tein sen metsän elinympäristöstä talousmetsissä ja tämä vieressäni istuva mies Helteen Pekka oli minun ohjaajana RKTL-suunnalla sitten. No niin. Ehkä tähän pallaan ei tämän pitemmästi. Jos Pekka jatkaa sitten omalta osaltaan. Niin. Joo, Pekka. Viimeisenä, mutta ei vähän sitten. Hyvää iltapäivää. Mä oon Pekka Helle. Tulen Oulusta, Luonnonvarakeskuksesta. Ja viime viikolla huomasin kauhukseni, että mä oon ollut Luonnonvarakeskuksessa ja edeltävässä kalatalouden tutkimuslaitoksessa yhteensä 30 vuotta. Ja pääosan siitä ajasta olen sitten ihmetellyt muun muassa metsäkanalintujen kannanvaihtoehtoja.
ja yrittänyt ymmärtää niitä säännönmukaisuuksia ja epäsäännönmukaisuuksia, mitä siellä ilmenee. Mutta matkan varrella on sitten kanalintuihin kohdistunut myös semmoista täsmätutkimusta eri lajeihin, mutta aivan erityisesti metsoon. Ja ihan lyhyesti tätä porukkaa voi kiinnostaa semmoinen, että tuossa vuosituhannen vaihteessa, muistaakseni 8 vuonna, kerättiin metsästäjiltä muutamalta alueelta saalislintujen suolia ja siipeä. Ehkä joku on ollut mukana tässä keruussa, ja nämä Evirassa sitten avattiin suolet ja tutkittiin, ja sieltähän löytyy suurin piirtein joka toisesta saalislintuyksilöstä jotain suolistoloista. Siellä on heisimatoja, sukkulamatoja, alkueläimiä, niin poispäin. Ja tarkemmin kun sitten siivilöitiin sitä aineistoa, niin pystyttiin erottamaan, että mitkä on saatu koiran avulla ja mitkä ei. Ja Netso ja Tere osalta koiralla saadut olivat pääosin pystykorvahaukusta. Ja yllättävää oli se tieto, että heisimatoja oli näissä haukkulinnuissa selvästi enemmän kuin sitten niissä saalislinnuissa, jotka satunnaisemmin saatiin metsästä haulikolla tai kiväärillä. Eli joku asia siinä oli, että koiran avulla saatiin niitä enemmän loisettuja yksilöitä. Se jäi sitten epäselväksi, että onko ne jotenkin hölmämmin käyttäytyviä semmoiset loisitut yksilöt, vai sitten onko niin, että nepä tuoksahtaa jotenkin, jonka tämä koiran tarkka nokka sitten, ja se varmasti löytää sieltä yksilöt. No, sepä siitä. Itse metsästän pienriistaa ja minun koirat on ollut karkottavia ja kauas karkottavia ja noutavia, mutta erää tovereilla onneksi on sitten haukkuja koiriakin, että on päässyt hiipimään haukuille. Ja joskus olen leikkisästi kehunut, että olen metsoja kuitenkin semmoisen 60-65 eläissäni saanut käsiini, mutta kaikki mä oon päästänyt elävänä pois, laittanut niille vaan radiolähettimen tai jonkun vastaavan. Mutta näin. Ja koiranjalostuksesta ei paljon tiedä, mutta opiskeluaikana perinnöllisyystieteen laitoksella oli intohimoinen banaanikärpäsen ristepäjä. No niin, tulihan se siellä. Joo. No niin, me palataan Pekka niihin, mitä mulla ajatuksena, jos ei yleisöstä tule. Ja nythän meidän pitäisi pikkuhiljaa ruveta lämmittelemään tätä paneelia, eli pistetään asiantuntijat tiukolle. Ja tehdäänpä sillä tavalla, että toi Olvi tuolta paneelisteista ensimmäisenä, kuitenkin se on miettinyt tätä elinympäristöasiaa, niin toki jää vähän tarinoimaan sieltä ja katsotaan. Pitääkö nää istuvalta vai pitääkö nousta jopa ylös? No, nousehan ylös, niin kaikki näkee. Ja esittele sitten ensin itsesi kuitenkin, että kaskin saa. Joo, minä olen Olli Kannas Lappajärveltä ja nälänopettama metsä- ja maatalousyrittäjä. Siinä harrastuksena metästelen ja on vähinsä kasvatellut Suomen pystykorvia Tukki Kankaa Pennelin nimellä. Ja Petri minun kysyi, että jos minä tähän lähtisin, minä vähän kyllä epäilen, että eihän se ole Nurmenjarkko, joka on käskenyt kysyä, että meillä on kalaverkoja pikkuisen toistematan makselematan ja kaippa se Anteli kostaa. No niin, ei siinä mitään, mennään päivän epistolaan ja tässä nyt sitten alustan pikkuisen ja katsotaan sitten, jos siitä vaikka saataisiin kysymyksiäkin aikaan. Minua kiinnostaa tuo metsähallituksen metänkäyttö erityisesti ja sillä minä ajattelin vähän piikitellä tuota Anttia tuossa. Joo, 50 vuotta on vasta tieteellisesti tutkittu tätä elinympäristöasiaa ja kanalintuja. Ja meillähän on mahdollisuus vaikuttaa kolmeen asiaan. Metsästyspaineeseen, pienpetopaineeseen ja näihin elinympäristöihin. Muut on luojassa.
Metsistä 62% yksityisomistuksessa ja loput on institutionaalisilla tahoilla. Etenkin kasvaneet tuotto-odotukset institutionaalisilla omistajilla 5-6% ovat uhka meidän metsäkanalintujen elinympäristöä. Sekä Metsähallituksen tuottovaatimus, joka oli 105 miljoonaa euroa 2017 vuonna, joka reilusti ylitettiin. Että miksi se ylitettiin, eikö sitä voi topata siihen ja säästää niitä harvoja mehtiä vielä seuraavalle vuodelle. Eikä se kansantalous, kyllä se nielee kaikki, mitä siitä toimitetaan. Ja sitten vähän sen näistä hakkuiden. Markkinahakkuut on lisääntymässä ja LULUCF-neuvottelut ja nämä RED2-neuvottelut on nyt sitten sellaisia, jotka ohjaa sitä hakkuiden määrää tulevaisuudessa. Ja varsinkin pohjoisen osalta tämä RED2, missä on kyse, että mistä sitä saadaan sitä tuottaa, sitä biopolttoainetta, että saako sinne käyttää ainespuuta vai pitääkö se tehdä pelkästä jätteestä. Ja näistä kaikista toimenpiteistä seuraa tosi elinympäristöjen pirstaloituminen ja laadun huononeminen. Ja sitten niihin kysymyksiin. Miten Metsähallitus ottaa elinympäristöt huomioon purkaessaan taimikon ja ensihärvennysten hoitorästejä Pohjois-Suomessa? Ja sitten se, mikä minua on niin kuin pistänyt silmään, uusi hakkuumalli. Meillä päin sanotaan sillä lailla, että se on omenapuumalli, kun pikkusta tiheämmäksi, kun siemenpuuasento jätetään metät harvennuksen jälkeen nuorilla iällä ja sitten kun se saavuttaa yksi tukkivaiheen, niin se hakataan pois. Ja sitten näille muille tästä elinympäristöasiasta, minkälainen merkitys on ilmastonmuutoksella nyt tähän elinympäristöasioon? Ja sitten, miten otetaan huomioon nämä pintakasvillisuutta säästävät toimenpiteet? Tässä nyt on vähän kohdistuutuu Metsähallitukseen, kun täällä ei oikein yksityismetsänomistajia ole paikalla. Ja me kaikki kuitenkin haluamme sinne pohjaiseen metästämään, ja se koskee meitä sillä tavalla. Niin tämän ilmastonmuutoksen vaikutus, että miten kanalinut, kun te olette niitä tutkineet, niin miten ne siihen reagoi, ja miten esimerkiksi elinympäristöjen hoitamisella pystytään vaikuttamaan siihen, että ne voi entistä paremmin siellä, ja selviytyisivät näistä vaihtelevista ilmastonolosuhteista, mitkä nyt on tullut jäädäksi. Koitetaan tästä aloittaa ja tehdään lisää sitten, jos tuntuu, ettei ei piisa. Joo, siinähän oli oikeastaan montakin asiaa. Lähdetään purkamaan tätä näistä metsähakkuista ja Metsähallitukselle tuli siitä selkeästi. Ja tavallaan yleisökin voi nyt miettiä siihen liittyviä kysymyksiä. Sitten tämä ilmastonmuutosasia ja miten se vaikuttaa, niin otetaan sitä vähän myöhemmin. Nyt Anna. Oliko tosiaan näitä 9 aikaa piti jo lopettaa? Joo, semmoisia teräviä hyviä vastauksia. Ei muista muutamia luentoja pitänyt erilaisissa paikoissa, mutta joo, kiitoksia. Kysymykset oli hyviä ja sanotaanko yhtään näistä en kuullut ensimmäistä kertaa, että oikeastaan en yhdestäkään hirveästi ylletty ihan oikein. Näitä pitää kysyä. Ja tuotto-odotus ja miksi ylitettiin tulostavoite. Toi oli ihan hyvä kysymys. Sanotaanko, että vuosi sitten arveltiin, että ei missään nimessä päästä tulostavoitteisiin. Mutta sitten vaan niin kun kysyntä meni hyvin ja hinnat kyllä kohdillaan sitä etenkin ääneen passaa sanoa, mutta näin, että hakkuumäärä ei ole yhtään sen suurempi kuin mitä vuosi sitten katsottiin. Ja jos ajatellaan tätä valtion biotalouspolitiikkaa, mitä on paljon kritisoitu, että nyt menee viimeisetkin metät ja monimuotoisuus, niin tämähän ei valtiometissä tunnu missään, että meillä on kokonaan se 6 miljoonaa mottia vuodessa, olipa ajat mitkä oli.
että tuota sen kanssa niin kuin mennään, että ei lähdetä keulimaan, vaikka kysyntäkin saattaisi olla ja tuota hinta kohdillaan, niin ei me niin kuin enempi riehuta kuin mitä ministeriö meille antaa asiakseen. Tämä on niin kuin tämä taustakuvio tässä. No sitten miettii meidän hakkujen rakennetta, nyt ei ole sitä kuvaa, kun ajattelin, että mä kaikkia kuvia tänne mukaan otan, mutta tämä varmaan on sen ikäisen näköistä porukkaa, että varmaan muistetaan aikoja 60-70-luvulta, jolloin niin hakkuautot oli aika isoja laajoja, eikä puhuttu säästöpuista, eikä riistatiheiköistä, eikä muista, niin tuota, tämä on melko paljon muuttunut. Ja tuota, esimerkiksi meidän hakkuauton koko on pienentynyt ihan merkittävästi. Toki en sitä sano, etteikö jossain pohjoisessa saattaisi olla sen näköisiä aukkoja, että itselläkin tulee mieleen, että olisiko vähempi riittänyt, mutta keskimäärin hakkuaukko pienenee, säästöpuiden määrä lisääntyy, Metsähallituksella niitä on enemmän kuin mitä sertifiointi vaatii, riistatiheiköt tulee yleisemmäksi ja nyt maan käsittelymenetelmiä, mä oon 7 vuotta ollut Metsähallituksessa, niin tuota kohta. Niin tämä on ollut mulla semmoinen oikeastaan yksi pääjuttu, että pitäisi saada vähän niin kuin mukavamman näköisesti sitä maan kääntöä. Ja tämmöinen asia kuin kääntömätästys, varmaan moni teistä on metsätalousihmisiä, niin tuota, elikkä ei kaivettaisi sellaisia monttuja, jätettäisiin hiekalle sitä aluetta, vaan se tosiaan pyöräytettäisiin vaan samaan paikkaan ympäri se, jolloin se varvusto ihan oikeasti säästyisi. Niin tämä on nyt meillä niin valtavassa todellakin alaa. Että kyllä me niin kuin vakavasti otetaan näitä huomioon. Sitten elinympäristön pirstoutumisen tuossa mainitsit. Juuri totesin, että se oli kanalintu. Mikäs se ahti oli sen kanalintuohjelman nimi silloin, kun edellistä ympäristöopasta tehtiin? Metsäkanalintujen hoitosuunnitelma. Niin sen valmistelupaperissa juuri todettiin, että tämä metsäelinympäristöjen pirstoutuminen on pysähtynyt sinänsä. Että tavallaan se sotien jälkeiset niin kuin suuret hakkuusuunnitelmat, jotka silloin hävitti vanhaa metsää ja nuorensi metsärakennetta, niin siitä on niin kuin tavallaan menty, että se kehitys ei ole jatkunut siihen suuntaan, että nyt meillä nuorten metsien osuus kasvaa ja metsähän meillä sinänsä ei vähene, että se on toki mosaikkimaista, niin kuin sanotaan, mutta en näkisi, että metsät sinänsä on pirstoutunut, koska metsien määrä pysyy. Ja nyt ne nuoret metsät ovat taas kasvaneet niitä suurita hakkuita, mitä oli silloin jos. No tämä viittasi ilmeisesti aika lyhyen kiertoaikaan tuossa omenapuuasennosta, että ensin vähän harvennetaan ja sitten kun hyvät harvennus loppuu, niin sitten pikkutukit korjataan jo pois. Tähän en voi väittää vastaan, että tässä kiertoajat on ihan oikeasti lyhentyneet valtionmailla. Ja tietenkin se näkyy sitten siinä, että järeitä puustoja ei niin paljon talousmetsissä ole kuin ennen oli. Toisaalta sitten poissaolijoita ei saa haukkua, mutta sitten kun me mennään kaatamaan sellaisia puustoja, missä on yli 25 senttistä puuta, niin sitten on jo luontojärjestöt siellä perässä, että ei saa vanhoja metsiä hakata. Tämä on vähän semmoinen aidosti aika mielenkiintoinen kysymys. Mutta joo, tuossa ymmärrän kyllä huolesi, että saattaa välillä olla aika nuoren näköistä metsää, kun menee uudistukseen. Se ilmastonmuutosasia, niin jätetään se sille, että joo. Minä annan Pekan muuten siihen sitten ensimmäisenä vastata, mutta ei vielä. Ja mietin Pekka niitä kevään muutoksia ja alkukesän muutoksia. Joo. Sitä jo äsken vähän siinä sitä avasi. No sitten taas jos hieman käännän tästä niin kuin omakohtaiseen kokemuksia enimmäkseen valtionmailla kulen, niin ja tätä on tutkittukin meillä yksi opinnäytteen tekijä analysoi meidän palautteen metsästäjiltä ja metsästäjät sanoivat, että kun ei missään ole vanhoja metsiä, missä olisi mukava kulkea. Ja sitten hän teki vielä lisää selvityksen, että mitä metsästäjät oikeastaan valtionmetsistä hakee, niin tuli mieleen, että haetaan erämaisuutta, haetaan niitä vanhoja metsiä, hyväkulkuisia maita. Ja miettii, että kun itsekin vaihtaa Metsähallituksen lippalakin haulikkoa ja lähtee päästään koiran irti, niin kyllähän sitten ymmärrän juuri näin, että kiva kulkee vanhoissa metsissä, mutta jälleen viime syksyn kokemus Sallasta, päivän kulkee niin kuin vanhassa metsässä ja ihmettelee, että onpa hienoa. Sitten 8 tunnin jälkeen miettii, että ei haukun haukkua. Sitten on palamassa autoon, mikä on ojitun suon reunassa, niin siitä lähtee se haukku siitä ojitetulta suolta kauheasta tiheiköstä. Ja tämä on niin kuin aikaisemmiltakin vuosilta ihan sama kokemus, että linnut ehkä ajattelee asian hieman eri tavalla kuin me. Että ne itse asiassa kanalinut saattavat viihtyäkin aika kivasti niissä meidän ikävästi sanottuna rääseiköissä.
tiheiköissä ja nuorissakin metsissä. Ja kyllähän tämä on ihan todettu tuolla entisellä osarannaukeella, missä nyt on sitä niin kuin kasvatusikäistä ja pikkuhiljaa sitä aikaista uudistamisikää lähentyviä metsiä, niin siellä on metsäkannut niin parhaimpia, mitä Suomessa on. Et tässä on minusta yksi tämmöinen mielenkiintoinen teema, kun elinympäristöstä puhutaan, niin puhutaan sitten niin metsästäjän elinympäristöstä ja kanalintujen elinympäristöstä ja mietitään, että onko nämä oikeastaan sama asia. Tässä oli ilman pitkä vastaus. Joo, kiitos. Pitkään selittelin, mutta annetaan kuitenkin, tämä on tosi tärkeä asia. Ja niin kuin tuossa Olli sanoi, että tästäkin salista varmasti monet, kun vaan se luonsa on sinne pohjoiseen suuntaan pystyvarmansa kanssa. Se on tosissaan tärkeä asia, mutta nyt, että saadaan niin kuin yleisökin mukaan tämä homma, niin nyt olisi sieltä käsiä ylös ja kuka haluaa niin kuin tähän asiaan. No niin, sieltä takkaa. Hei, kertokaa sitten nimi ja mistä päin olette, niin vähän tiedetään. Tuo teräväkynttinen kynäinen tuolla saa vähän ylös, jos tulee oikein mielenkiintoisia kommentteja tai kysymyksiä. Minä olen Sallossa viimankarissa ökillä ja metsätöitä. Miten ne lakimetsät, hakkaamatta vai onko ne suojeltu ihan lopullisesti? Minulla on sellaisia 3-400 metriä, varmaan Etelä-Sallassakin Uusivaara, palokuntunit ja tämmöinen. Jääkö ne metsät hakkaamatta, koska siellä on se hyvä? Elä valjasta kaikkia, mutta moni hankkikopasti. Joo, siinä oli tutun kuulosia nimiä ja nämähän on tällaisia erämaa-alueita, joita ei ole formaalisti rauhoitettu ja sen takia me saadaan niillä lupametsästystä harjoittaakin. Ja eli ne eivät ole suojelualueita ja ne on niin kuin metsätalouden tai liiketoiminnan taseissa, mutta ei niitä tulla hakkaamaan. Ja ne on tällä hetkellä sellaisessa aikanaan dialogiprosessissa järjestöjen kanssa jätetty hakkuiden ulkopuolelle. Ja vastaavia tällaisia sopimusalueita on niin kuin paliskuntasopimusta ja muiden perusteella 10 000 hehtaaria siellä, jotka eivät ole suojelualueita, ovat metsästysalueita, mutta eivät tule olemaan metsätalouskäytössä. No niin, sehän meni tuonne filmille, niin tuolla käytetään, jos moto näkyy, mutta tässä kun minäkin harjoittelen tämmöisen paneelin vetämistä, niin tähän saattaa vaihtua nämä säännöt, mutta niin kuin ajatellaan, että minä olen ylikomarina, voin näitä sääntöjä antaa. Mutta tosissaan nyt kun paneelisteilla tulee muillakin, jos se osoitetaan vaikka metsähallitukselle, niin tulee tähän elinympäristöhommiin jotakin niin mielen päälle, että haluttaisiin sanoa ilman muuta kättä ylös. Ja Jannepa sen nosti, niin otetaan vaan Janne seuraamaan siihen. Ja sitten siellä niin joo, niin joo. Minä haluaisin nostaa tähän vähän niin kuin alkupuoleen esille nämä metsän tärkeät rakennepiirteet metsäkanalintujen kannalta, että sehän tiedetään, että tuo yleinen metsäpeitteisyys on hyvin tärkeää. Se on oikeastaan kaiken lähtökohta, mutta sitten että ollakseen hyviä metsäkanalintuympäristöjä, niin siellä metsiköissä pitäisi olla latvuspeittoa ja ennen kaikkea suojaa maanpinnan läheisyydessä. Neljäs asia oikeastaan on sitten tuo varvikko ja ennen kaikkea mustikka ja siitä vähän kommentoisin Antin suuntaan, että se kääntömätäisyys oli erittäin hyvä juttu, mutta sitten metsän peitteisyyden ja mustikan kannalta niin nimenomaan pidemmät kiertoajat ja ne olisi erittäin tervetulleita. Hyvänlaatuisen järeän tukkipuun kasvattaminen on metsäkanalintujen elinympäristöjen paras tae. Oikeastaan pahin, mitä voi kuvitella, niin olisi tämmöinen energiapuun lyhyt kiertoviljely. Se kyllä tuhoaisi totaalisesti elinympäristöä. Mutta sitten pitää nostaa yhtenä vielä mukaan tuo eri-ikäisrakenteisena kasvatus. Se säilyttää metsäpeitteisyyttä, sieltä löytyy suojaa maanpinnan läheisyydestä ja mustikka hyötyy. Ja sitten kun mustikka hyötyy, niin siellä on niitä varhaispoikasvaiheen evästä löytyy, eli niitä vaikkapa mittariperhosen toukkia ja muuta, niin nämä olisi erinomaisen hyviä lisiä ja toivoisin, että ne tulisi yleisemmin käyttöön suomalaisessa talousmetissä. No niin, eli teoria on noin ja valitettavasti tuli pikkusen liikaa että tulisi ja pitäisi tehdä ilmeisesti, tehdäänkö näin? Janne.
onko sulla niinku tuntuma? Tehdäänkö yksityismetissä metsähallituksen miehet saa itse vastata? Onko meillä vielä paremmin? Tää on niin uutta, että ei ole kovin paljon. Omalta kohdalta voin sanoa, että teetätin nyt syksyllä Puolangalla 6 hehtaari eri rakenteista vahappuu, että itse nauhoitin sieltä 1000 puuta ja tuota, ainakin itse olen tyytyväinen ja metot oli kyllä kans tuota tykännyt siitä, että sillä alalla 50 mettoa eka käynnillä oli ja toisella kertaa 3. Montako ampunut? Jälkimmäisellä kerralla oli haulikko matkassa, mutta en ampunut. Täytyy tunnustaa, että tuota, yksi oli aika lähellä, että olisin yrittänyt. Mut kuitenkin niin, tuota, iso laiva kääntyy hitaasti suomalainen metsätalous, mutta kyllä minä uskon siihen, että ja nyt meidän digiriistahankkeessa me tuodaan metsänomistajien tietoon noita parhaita riistaympäristöjä, toivottavasti se aktivoi ihmisiä, että saadaan kysyntää riistapainotteisille metsähoidolle ja se lähtisi homman pyörähtämään hyvään suuntaan siis. No niin, hyvä, että kuitenkin tämmöisiä niin virjiä sieltä. Otetaan Reino ensin ja sitten Tapsa siitä kielessä. Joo, mä Reino Jortikka. Tässä vihjasti jo ilmastonmuutoksesta oli puhetta ja olisin Pekka Heltiltä kysynyt, että onko tämä ilmastonmuutoksen vaikutuksia tutkittu? Nythän nyt aika kiistatta on käynyt sillä tavalla, että talvi on lyhentynyt molemmista päistä 30 vuoden aikana, semmoinen pari viikkoa. Mutta omien kokemukseni perusteella se ei ole ainakaan vaikuttanut tämän, niin kuin monesti on näin väitettävä, että pesintä aikaistuu ja sitä kautta tulee tämmöisiä vaikutuksia sitten, että mahdollisesti kuoriutuminen sattuu huonompaa ajankohtaa, mitä se aikaisemmin on. Olen seurannut 40 vuotta TR-suojelta tuossa Nivalassa ja vanhan kansahan puhuu tämmöisistä naarasviikoista, koska niin naarat tulee aktiivisesti soitimeen ja mun kokemuksen mukaan siinä ei ole tapahtunut tämmöistä 2 viikon siirtymää, että se on hyvin tarkkaa siinä vapun alusviikolla. Ja sillä perusteella niin voisin olettaa, että ei tässä pesinnässä sillä tavalla tämmöistä siirtymää on tapahtunut. Sen sijaan monen vuonna on käynyt sillä tavalla, että tuossa toukokuussa on ollut erinomaisen lämpöisiä jaksoja ja sitten jostain syystä tämä polaari-ilma on purkautunut siinä kuoriutumisvaiheen aikana, eli siinä juhannuksen alusviikolla on tapahtunut 3 vuonna peräkkäin tämä sama ilmiö. Savukoskella muun muassa on satanut lunta siihen aikaan, kun koppelo on kuoriutunut ja perillä on ollut sillä selvä. Viime kevät oli sillä tavalla poikkeus, että tämmöistä lämmintä jaksoa ei ollut, mutta siitä huolimatta juhannuksen alusviikolla 4 päivää ennen juhannusta sato vettä, 3 päivää ennen juhannusta sato vettä, 2 päivää ennen juhannusta sato räntää ja päivä ennen juhannusta sato lunta ja peli oli selvä. No niin, Pekka et vastaa vielä. Mieti, tämä on tosi tärkeä asia, mutta tämä ei hyvätä vielä ilmastonmuutoksen. Ollaan vielä tässä vedässä ja mä kuvittelin sitä tuo Tapio varmaan siinä, mutta Tapio tiukasti ja lyhyesti. Ei huolta. Kiitos. Kuuluu. Kokka Tapio. Metsätalousliin insinööri vuosimallia 1995, Rovaniemen avohakkuu, auraus ja männyn istutusopistosta. Pystyn korvametsistä ja kenen mies, ollut nyt 20 vuotta. Tilastoja. Suomen soista on ohitettu 60%. Mustikan peittävyys on viimeisen 50 vuoden aikana taantunut vaikkapa kuin 50%. Liikenteen määrä on lisääntynyt huomattavasti 50 vuoden aikana. Sitten on petopaine kautta metsästys on oma lukunsa. Kaikenlaiset johteet, poroaitat, sähkölinjat, vievät lintukantoja alaspäin. Tällä hetkellä 60 vuoteen ei ole lintukannat Suomessa ollut niin matalia kuin yhteen. Metsäkanalinnut on Suomessa henkihieverissä, populaatiotasolla, jokainen laji.
riekko häviää Etelä-Suomesta 10 vuoden kuluessa. Pyy seuraa perässä. Mitä metsätalouteen tulee, 1,5–2% avohakataan Suomen metsistä joka vuosi. Se tarkoittaa sitä, että jos sulla on 100 hehtaarin tila, 10 vuodessa sulla on 15 hehtaaria taimikkoja. Ja 20 vuodessa neljäsosa on nuoria metsiä, ehkä ensin harvennettuja, mutta nyt tiedetään, että Suomessa rästit lisääntyy koko ajan, niin mustikan peittävyyden lisääntymiseen ei ole parannusta tiedossa. Tämmöisiä madonlukuja on, mutta tuo tutkijan riistametsänhoitohanke ja elinympäristöjen huomion kiinnittäminen, me ollaan valitettavasti 25 vuotta myöhässä. Se on pitänyt tapahtua silloin paljon aikaisemmin. Ja milloin katsotaan sitten tulevaisuuteen? Niin, minä katson nyt seuraavaksi tulevaisuuden ja sen riittää. Niin tilanne on se, että meistä jokainen viimeinen 35 vuoden aikana, ketä on metsäammattilaisia on, niin me emme ymmärrä, mitä on eri-ikäis metsätalous. Ja se on ainoa tie meidän metsäkannan linnuille, että olosuhteet paranisivat. No niin. Mutta oikeastaan Pekalta kysyisin nyt tähän, tästä mustikasta on nyt puhuttu paljon, että se on tärkeä. Ja se on tosissaan vähentynyt vuoro. Pitääkö meidän ruveta mustikkaa suljetta? Taimaalaisilta vähän se alueita vähentynyt. Kyllä mustikka on ihan keskeinen juttu. Ja pohjoisemmassa, mikä usein unohtuu, niin juolukka hyvin pitkälle ajaa samaa asiaa turkeisemmilla mailla. Mitä tulee siihen hyönteisravintoon, mikä niillä sitten esiintyy. Ja siitä on erittäin hyviä näyttöjä, kun Keski-Euroopan puolesta, että se on siellä Alppien tietyillä rinteillähän metsoa esiintyy hyvin vähälukuisena. Ja sitä suorastaan sen esiintymistä rajoittaa, kuinka paljon sitä mustikkaa varustoa on. Mutta siinä on huomattava kyllä se, että siellä ollaan sen mustikan määrässä aivan eri tasolla kuin meillä. Että meillä kuitenkin mustikkaa on, ja se ei välttämättä ole sitten niin äärikriittinen kuin se on siinä hyvin dokumentoidussa Keski-Euroopan tapauksessa. Plus, että sitten tämä juolukka ikään kuin tulee siihen parsimaan, mutta on se kuitenkin niin tärkeää, että sitä kannattaa kyllä joka metsätalouden vaiheessa, kun siihen voidaan vaikuttaa. Olipa se maanpinnan muokkaus taikka ennakkoraivaus tai mikä muu toimi hyvänsä, niin siihen kannattaa kiinnittää huomiota. Selvä. No niin, mutta nyt tuo aika rientää niin, että tähän elinympäristöasiaan niin Villellään taisi olla kans jotakin, niin otetaan se seuraavaksi ja sen jälkeen aletaan siirtymään siihen metästyspuoleen. Ja voidaan näitä jatkaa tätä elinympäristöasiaa vaikka siellä lopussa sinne, mutta että saadaan tästä metästyspuolesta niin tässä 2 tunnin aikana. Ja käykää tosiaan kaljalla välillä, niin se sitten paremmin juttu ruisuna. Pekka ei vieläkään näy. Kyllä sillä on hyvä koppelohaukko nyt, mutta pysyttämisaikaa pitää saada lisää. Onko se Pekka siellä? Onko se Pekka siellä? Sorkunut osa, kun ei puhu niin. No niin, mutta Timo. Terve kaikki, on Ville Ylösarvi on Rovaniemeltä ja sanotaan, elänyt ja kasvanut punaisen koiran parjussa tai kaverina. Että pienet pikkupojasta asti on Pekan kanssa märkännyt ensimmäisen oman koiran vuonna 1995. Ja siitä lähtien kuljettua. Tällä hetkellä kotona on kaksi Suomen pystyporoa. Ja sinänsä niin kuin tavallaan
se mitä metsien käsittely, että me on metsästä ja uraani saanut nuoresta asti kulkea hienoilla mailla. Että olen Kittilästä kotoisin, meillä oli hyvä valtionmaat, missä pystyi kulkemaan. Aikanaan lähdin Rovaniemelle opiskelemaan, sai kaupunkilaisluvalla edelleen kerran kotikunnassa pyytämässä. Ja sitten mulla on, etenkin kun on sodankyläläisiä, niin sinne on ollut aina vahvat sitten. Ja hirveen pyynnissä ja linnun pyynnissä tulee paljon niitä kairoja kuljettua. Ja itse kun on, vaikka on lappilainen ja on se vapaa metsästysoikeuden piirissä, että niin Rovaniemihän on sillä lailla menetetty peli. Pystykorvan mielessä, että yrität kiireisinä syksyn viikonloppuna miettiä, että on se 30 aluetta, missä pystyy kunnolla päivän pystykorvan kanssa hyvillä mailla kulkemaan. Ja sen tietää, että siellä on muutkin alueen monta tuhatta metsästä ihan samalla töillä. Että se metsästys niin Rovaniemellä on käynyt aika hankalaksi. Ja siellä on muun muassa niin tämä, sanotaan, armeijan ampuma-alue siinä Naarman kairassa, niin sehän on ollut semmoista niin kuin nuorta kasvatusmettää, mutta sielläkin on niitä parhaita paikkoja jo alettu hienosti viemään niin kuin päätä hakkuulla seuraavaan pisteeseen. Että yksi iso vaara-aluekin siinä, niin oli ennen vanhaa oli reunat hienoa vähän vanhempaa mettää, jossa poikuet viihtyi. Ja sitten tavallaan lakimaat oli mäntytaimikkoa, jossa ne viihtyi sitten myöhemmin syksyllä. Alueella oli aina paljon lintua, että se oli siinä mielessä semmoinen hyvä paikka käydä pystykorvan kanssa kulkemassa. Mutta sitten kun ne tosiaan hakkuut, että siinä metsähallitus kävi pyörähtämässä, leikattiin kaikki ne reuna-alueet avohakkuuksi ja harvennettiin ne mäntytaimikot semmoiseksi. Oli nyt omenapuu vertauksella, niin sen tiesi, että mitä siellä lintukannolla tapahtui. Muutama lintu sieltä löytyy, kun sen päivän käy sen kohdan kanssa kulkemassa. Ja aina ollut aika hyviä kohdia löytämään, että en siitä eppäin. Mutta samaa tendenssiä on muuallakin, että jos miettii, mikä on lähellä Syväntä Sodankylässä, niin siinä Porttipahta eteläpuolella Pomokaira, niin siellä on, silloin kun aloittelin metsästystä, niin siinä tavallaan meni yksi tie alta eteläpuolta hakkaamattomien mettien läpi. Ja siellä paljon käytiin metsästämässä ja sitten siinä ajassa nyt siinä parissakymmenessä vuodessa, mitä siellä on tullut kuljettua, niin se alue on niin kuin käytännössä linnunpyyntiin jo täysin sopeutumatta. Onhan siellä lintuja siellä täällä, mutta ne on pienillä alueilla. Sä käyt koiran päästä, että siihen se haukku tulee ja sitten pitää autolla vaihtaa kohta paikkaa, että siinä pystyy niin sitä metsästystä tekemään. Tavallaan sitä mietin, että kuinka paljon niin kuin meidän tavallaan eri instituutiot pohtii, kun niitä hakkuita suunnittelee, niin sitä tavallaan virkistyskäyttöä niillä metsäalueilla. Eli kuinka paljon siihen käytetään aikaa ja eforttia ja tehdään tavallaan toimenpiteitä sen eteen, että se alue kokonaisuudessaan niin pystytään säilyttämään siinä virkistyskäytössä. Se on varmaan semmoinen yksi kysymys, minkä haluaisin porukolle siinä osoittaa. Joo. No nyt kun ei ole asiantuntijassa kuin metsähallituksen edustaja, niin onkohan se Antti taas. Mutta nyt semmoinen tiivis tiukasti, että onhan nämä, käytetäänhän varmaan ainakin puoli tuntia vai? Joo. Mulla on kyllä asiaa olisi, mutta kerro vaan. Edelliselle puhujalle niin Tapio Kokolle, että kukaan se opiston nimi on jo muutettu sen, kun sieltä lähi. Historia säilyy. Nykyisin, nyt on muuten sanottava ihan tähän opistoon ja oppilaitoksiin alalla liittyen, niin viimeisimmät kyselyt osoittaa, että siellä on paras osaaminen ympäristöasioissa, kun taas vastaavasti puunkorjuun osaaminen on laskenut. Että tuossa, ehkä tässä on niin kuin hyvää suuntaa menossa, kun maltetaan olla. Okei, no sitten tästä metsien käsittelystä puhutaan. Joo, mä enkä hieman niin kuin lähde kevyen vastahyökkäykseen tästä, että monet varmaan muistaa syksyn 2011, eikö se ollut. Oli hyvä lumitalvi, lämmin alkukäsi ja syksyllä oli lintua joka paikka täällä. Ja mitä näytti ihan samalta kuin nyt. Ja sen jälkeen on ollut vähän huonompia talvia ainakin etelässä ja sitten on ollut varsin surkeita alkukesiä, niin kuin tässä todettiin, monta peräkkäin. Ja nyt on tullut tätä lintua aika tiukassa. Niin minä olisin sillä tavalla taipuvainen, että se, tämä ilmastonmuutos tässä on sitten koko lailla semmoinen niin elämää suurempi juttu. Että tavallaan kaikki tämä, mitä me voidaan tehdä temppua metsätaloudessa, on hyvä. Mutta että jos tämä ilmasto on meitä vastaan, niin sitten ollaan kyllä heikolla. Ja sitten ehkä tässä oikeat tutkijat pystyy kumoamaan tai vastustamaan, mutta mulla on semmoinen mielikuva, että nämä kannanvaihtelut
on koko lailla samantyyppisiä alueita tuolla Venäjän puolella, missä on paljon isompia luonnonmettiä. Samoin kuin näytin tuossa valtionmaille, että 2/3 valtionmaista on tuota metsätalouden käytön ulkopuolella, vaikka tuolla ylempänä Lapissa ja muuta, niin tuota, kyllä nämä katovuodet vaan tulee sinnekin, vaikka ensimmäistäkään puuta kaadettu. Että sillä tavalla, että pannaanko tässä metsätalouden piikki nyt niin kuin enempi asiaa kuin mitä tuota olisi oikeasti asia. Kyllä mä ymmärrän kritiikin ihan täysin, mutta tuota, silti uskallan kysyä näin. Riittääkö? Sinä tiedät, että nämä vaikka illan, mutta puhutaan paremmin. Pannaan tästä voittaa. Niin, mutta vielä Teemulle ja sitten mennään tähän ilmastonmuutosasiaan. Ja se on viimeisen päälle tärkeä ja reilu. Mutta nyt. Selvä, eli otetaan välillä puheenvuoron muualle kuin Metsähallitukseen, että osuit ehkä ihan hyvään naulakantaan siinä, että kannat on vaihdellut, vaikka se elinympäristö on pysynyt samana, että tavallaan ne elinympäristöt on, mahdollistaa sen kananlintukannan nousun, jos vaan muut olosuhteet antaa myöten. Itse on kuullut paljon näitä hyviä esitelmiä, mitä Metsähallitus monipuolistaa sitä ympäristöä just näillä säästöpusikoilla ja muilla, niin ne kuulostaa ihan hyviltä, mutta itse olen vähän huolissani siitä, että mikä se volyymi on, että ne näyttää tien varrella ehkä hyvältä, mutta että toteutetaanko se sitä semmoisessa volyymissa, että sillä olisi merkitystä näille kananlintukantojen niin kuin ihan populaatiotasolla lopulta. Ja sitten siinä vaiheessa, jos se mettä annetaan ja saadaan kasvamaan virkistyksellisesti hienoksi kulkea, mitä aika moni ajaa takaa tässä Metsähallitukseen kohdistuvassa kritiikissä, että se on pelkkää sitä näreikköä ja on itse vähän samaa mieltä. Valitettavasti on sitten toisaalta joutunut seuraamaan melko läheltä tätä valtavaa puumia suojelualueiden perustamiseksi ja sillä hetkellä, kun jostain löytyy virkistyksellisesti arvokas kohde, niin siinä ei kauaa kestää, että ympäristöministeriöstä alkaa tulla ehdotelmia tai ehkä sieltä ja Metsähallituksenkin suojelupuolelta, että niitä pitäisi sitten rauhoittaa. Ja meillä on aika perustavaa laatua oleva ongelma tuolla luonnonsuojelulaissa, että pääsääntöisesti se metsästys sitten täytyy kieltää ihan niin kuin lain sanelemana, kun se luonnonsuojelualue pistetään pystyyn. Ja kun se saataisiin jotenkin muutettua, eihän me varmaan hirveästi vastusta sitä, että tällaisia hienoja elinympäristöjä säästyisi. Mutta ja jos se suojelu on se tapa, että ne säästyy, niin hyvä niin, mutta se metsästys pitäisi säästää yhtä lailla. Että se on niin kuin semmoinen suomalaisen kansanperinteen häväistys, että se metsästys sitten tällaisella alueella kielletään ja siihen pitäisi puuttua. Ja jos nyt sitten lisää joutuu suojelupuolta kritisoimaan, niin kyllä varmaan se kanahaukka on aika iso osa myös siinä, että me pystytään vaikuttaa sinne metsään. Säihin me ei pystytä vaikuttaa, supikoiriin me voidaan vaikuttaa, mutta sitten tämmöinen pääpredaattori kanahaukka, joka sitten aika tehokkaasti sitä kananlintukantaa vähentää, niin siihen ei voida vaikuttaa mitenkään. Ja se on aika vaikea dilemma riistanhoidollisesti, että miten saada ne kannat olosuhteessa kasvamaan, jos se menee jokin suuntaan. No niin, kiitoksia. Nyt tehdään sillä tavalla, että tuo aika rientää. Niin. Otetaan Pekalle seuraava puheenvuoro. Ja nyt tämän ilmastonmuutoksen vaikutuksia. Miten sä sen asian näet? Ja tämä on mielenkiintoinen tämä kananhaukka ja pienpetosten homma ilman muuta yksi monesta, josta. Joo. Tämä ensin ja sitten siirrytään sinne metästyspuoleen. Joo, kiitos Kari. Ilmastonmuutos, sillä takulla on merkitystä monella tasolla. Tämä Nivalasta kerrottu esimerkki oli hyvä ja mielenkiintoinen ja sikäli poikkeaa siitä, mikä meillä on käsityksenä, joka myöskin tulee Teerestä, Keski-Suomen oloista ja erityisesti Petäjävedellä. Tätä on tutkittu kauan ja seikkaperäisesti, eikä vaan Koppeloviikkoa, naarasviikkoa katsottu, milloin se on, vaan siellähän on. Tässä on herra mukana, joka on ollut käytännössä sitä tekemässä
tutkimusavustajat olleet piiloissaan soitimien äärellä. Ja siellä on ihan tutkimiehen kirjanpidolla merkitty parittelut, nähdään yksi kappaleen ylös. Ja kyllä se hämmästyttävä hyvin niinä parinkymmenen vuoden aikana, niin se keskimääräinen parittelu ja niin myötä pesinä aloitus niin oli sidoksissa huhtikuun keskilämpötilaan. Ja kyllä siinä nämä Jyväskylän yliopiston tutkijat teki tarkkaa työtä ja nuo ilmastotiedot ja muut käytiin hyvin huolellisesti läpi, eikä vain kuukauden tarkkuudella, vaan kokeilen eri mittaisia kriittisen jakson pituuksia. Ja kyllä se ainakin noilla Keski-Suomen alueilla oli niin, että nimenomaan tässä muutaman vuosikymmenen aikana se huhtikuu on lämmin. Ja sitten keljusti ja epäsymmetrisesti niin kesäkuu ei. Ja sitten jos vielä siihen tulee näitä ilkeitä suihkuvirtauksia vääristä suunnista, niin silloin tämmöinen loukku on ollut valmis. Mutta se on sanottava, että tämä on niin kuin semmoista täsmällistä ja minun tiedossa olevana tarkinta tietoa, mutta on tämäkin vain yksi laji ja yksi alue, että sen yleistettävyydestä ei osata sitten juurikaan sanoa. Olisiko sulla joku viisas lisäys tähän? No joo, onko vielä Perkkasti? En valta olla tuosta soin käyttäytymistä, soin alueista. Ja sen merkityksestä. En valta olla tuosta soin alueen merkityksestä kanalintukantoihin. Olen joskus päässyt nimenomaan tämän Jyväskylän tutkimusryhmän ja siellä väitellyt, että ihmisten luentoa kuuntelemaan. Niin se on silmiinpistävää tuolla pohjoisten tai yleisesti valtion mailla ja yleisesti muilla, että hyvin harvassa paikassa näitä soiden suoalueita rauhoitellaan metsästyksellä. Ja tutkimusten mukaan, mikäli minä olen ymmärtänyt, niin on keskeinen merkitys sen kanalinnunkannan alueen, hyvin laajan alueen kanalinnunkannan elinvoimaisuuteen. Ja se on semmoinen merkille pistävä, jos minä ostan sitten luvan oikeastaan mille tahansa valtion alueelle, niin siellä ei ole semmoista länttiä, että metsästys kierretty täällä soiden alueella. No joo, nyt mentiin sinne metsästyspuolelle. Tämä on hyvä, ja tähän palataan sitten. Mutta tähän elinympäristöasiaan. Otetaanko semmoinen asiantuntijat ensin, pitääkö olla huolissaan elinympäristöjen, vaikka metsien käsittelystä, onko ne tällä hetkellä semmoiset, että kanalin liittyy? Käsi ylös, kuka on sitä mieltä, että pitää olla huolissaan? Kaikki. No yleisö sitten. Eli kaikki olemme huolissaan siitä, että jotakin pitäisi tehdä. Ehkä meillä on tullut tässä, mistä tuo Janne piti hyvin, että tämmöinen digiriistamerta ja muuta, mutta se, että sä saat sen isännille menemään, että se, kun sä sanoo kuule konemiehelle, että siinä on se hänen vaara ja pistä se nurin siinä teille ja on paljon vielä vaan puhuttavasti. Näinhän se valitettavasti on, mutta siirryttäisikö pikkuhiljaa nyt siihen, vai oliko vielä Ahtilla jotakin mielellään. Minä Ahtilta mielellään kuulisin, kun tiedän, että Metsähallitus on riistan elinympäristöhoitoa tehnyt pitkään aikaa erityisesti niin riekolle. Mä voin kertoa esimerkki Taivalkoskelta ja vielä siihen vähän sitä metsästystäkin jo, että se on varmaan 10 vuotta rauhoitettuna. Siinä on tehty riistan riekolle niin kuin niitä kunnostuksia, mutta kyllä se vaan vähenee se riekko. Mä luulen, että se on tämä ilmastonmuutos tekee sen, että syksyllä, kun syksyt ei tulekaan tavalla,
mutta riekko vaihtaa värisen valkoiseksi, niin se tököttää sillä mättäällä ja kattelee, että eihän häntä kukaan huomaa. Musta maa, valkoinen riekosinen. Niin siinähän se kananhautta lekkasee koota, jos sitä ei rauhoita. Tietäpide, mitä tarvitaan. No niin, mutta vastille vielä ja sitten mennään. Joo, haluaisin vielä ottaa elinympäristöasiaa sitä, siihen palata, ettei ihan edes niin pessimistinen mielikuva kaikille. Että kyllä mä nyt 10 vuotta olen Metsähallituksessa itse töissä ja olen nähnyt semmoista positiivista kehitystä tänä aikana kyllä näiden elinympäristöjen hoidon suhteen. Että 2011 metsätalouden ympäristöopas uusittiin ja siellä riista on otettu ihan uudella tavalla esille ja huomioon ja niitä on toteutettu oikeasti siellä metsänhoidossa, nämä ristantihenkilöt ja jättöpuuryhmät ja sitten tämä varmuston säilyminen eri maanmuokkauksia on kevennetty ja metsäpeitteisyys tosiaan niin sehän on lisääntynyt siinä, että joka on tärkeä yksittäinen tekijä ja sitä ennen jo on noin metsän soidinpaikathan on ollut erityisohjeen valtiometissä, niitä on hoidettu, otettu huomioon, että nyt on 2500 paikkatietojärjestelmissä metsän soidinpaikkoja, joista 1700 on metsätalouden alueella ja ne on niin kuin tutkijat, Pekka on varmaan ollut entinen Pekka tekemässä niitä ohjeita silloin aikana, että miten niitä pitäisi hoitaa niin, että ne soidinpaikat säilyy ja se on semmoinen, joka nyt on myöskin sitten yksityismetsiin Tapion julkaisua hyvän riistan metsän hoidon opas, niin sanasta sanaan se sama ohje on sielläkin sitten, että on tänne yksityispuolellekin nämä hyvät riistametsän hoidon ohjeet leviämässä. Ja tämä digimetsähanke on erittäin hyvä ja niihin se pitää ollakin. Tämä nykytekniikka pitää ottaa siihen avuksi, että löydetään ne oikein hotspotit, että mihinkä pitää tässä metsänhoidossa riiston kannalta panostaa. Sitten tosiaan nämä riekosoitteen ennallistamiset aloitettiin silloin, kun tulin Metsähallitukseen töihin 2008. Ja niistä on hyviä kokemuksia, seurantatutkimuksia on olemassa, että riekko omaksuu kyllä nämä ennallistetut suot soidinpaikakseen. Se on tietysti toinen asia sitten, että miten riekon osalta, että se auttaako se täällä eteläisessä riekon ahdinkoa, että koska se on sitten se ilmastonmuutos, minkä mä näen suurempana uhkana. Mutta vaikka niin, että se riekkoa ei enää pelastaisi noin soitteen ennallistamiset, niin se on myös hyödyttää nämä pieni tai vähäpuustoiset rämeet ja vaihdettumisvyöhykkeet soitteen ja metsäkankaan välissä. Ne on tärkeitä avainelinympäristöjä myös muille kanaalinnuille ja kanaalintupoikuille, eli että se työ ei mene missään tapauksessa hukkaan niiden soitteen ennallistamisessa. Ja kyllä mä tosiaan niin kuin itse suurimpana uhkana näen tämän ilmastonmuutoksen ja sen nämä äärevät sääilmiöt. Et kun ne voi kerralla sen yhden kesän ja jopa useamman kesän peräkkäin sen poikastuotannon pahimmassa tapauksessa viedä nolliin, niin se on se vaikea, mihin on vaikea niin kuin vastata enää niin kuin elinympäristö. Parannustoiminkaan. Tokihan se on semmoinen puskuri, että mitä paremmassa kunnossa ne elinympäristöt riistalle on, niin sitä paremmin niissä huonoissa sääolosuhteissa sitten selviää, mutta siinä on semmoinen oikeasti uhka. Ja riekon osalta tosiaan, niin kun, jos lumitalvet on, niin kun ne näyttää, että ne eteläisessä Suomessa on radikaalisti lyhentynyt jopa kadonneet, niin se on sitten turmiollista. Ja kyllähän se niin kun tuo riekon kohtalo on varmaankin tuonne pohjoiseen päin vetäytyä koko ajan. Mutta Ahtikulle tai Valkoskella ei ole pulaa lumeesta. Sillä on joka talvi metristä 1,5 ja sieltäkin se häviää. Niin, no on siinä toisaalta nyt oli hyvä poikastuotto, niin kuin näkyy näistä kolmiolaskennosta metsäalueella riekolla. Mutta joku neljäpiste. No joo, mutta tämähän nyt menneet meillä ei riitä aikaa. Ollaanko 9 asti? Ei. Saanko kysyä? Kysyväkin te saatte. Ja minä toivon tietenkin, että Katja saa lopettaa sitten. Me alkaa kuulla asiantuntija naisenergiat, mitähän se on miettinyt. Mutta Pekka, ilman muuta, kun olet kerta koppelo on karannut, niin nyt semmoinen tiukka kommentti. Niin, digi. Teille käy tuolla mettähoitopuolella vähän saman suman pystyn, voi sanoa. Ollaan digi, netti. Ne ohjeet jää saamatta tuonne isolle kansalle. Anna kyllä hyvää palautetta Metsähallitukselle
En saanut paikkakuntia minä kuljen, koska siellä on ollut hyvin lintuja, mutta Lapin perällä ja tuolla Karinmaillakin kulkenut, niin olen tykästynyt mettähallituksen nykyiseen mettähoitoon. Annan pisteet siitä. Löytyy hyviä mettiä ja ei tehdä isoja aukkoja. Mutta tuo digi, nettinen. Teille käy sama kuin Suomen pystyvoimalla. Me luullaan, että ne ihmiset lukuu ne netistä ne asiat. Eikä ne pentumäärä vähintään Suomen pystyvoimalla ja mettähoito yksityismailla heikkinen. No niin, mutta nyt mettähallituksessa kehuttiinkin nyt hetkiä, kun otetaan seuraava, mutta kysymys. Mulla oli ihan tässä itseäni asiantuntijalle kysymys tässä, kun vähän tuossa on todettu, että kyllä tämä ilmastonmuutos on asia, joka saattaa olla vähän ihmistä suurempi. Ja sitten Pekka puhui tuossa, että tämä oli mulle uusi tieto, että niitä niin laskat linnut, jotka on jäänyt tuota koiranhaukkuun, niin ne on sitten ollut tuota matojen vaivaamia. Niin kuinka iso juttu, kun itse ei koskaan ajatellut, että tämä loisjuttu voisi olla semmoinen niin ihan aito kantaa heilauttava kysymys, niin tuota, onko se näin vai tuota, onko jopa ilmastonmuutoksella loisilla jotakin yhteyttä? Lyhyesti koitan sanoa, kyllä nämä sanotaan metsäalueen lajeilla, metsolla, teerellä, yllä, niin kyllä ne loistiheydet, ne on kuitenkin, vaikka ne on aika monessa, niin niiden yhteismäärät per yksilö on aika vähäisiä. Ja mitä siinä Marjan Somosun väitöskirjan siitä aineistosta teki, niin ei siellä saatu esille selvänä semmoista asiaa, että se näiden matoepidemiat niin kuin heiluttelisi koko populaation dynamiikkaa ja runsauksia. Siellä lieviä, hyvin hiipeliä merkkejä siihen suuntaan oli, mutta ei voi sanoa, että ne säätelisi. Sitten kun mennään ihan pohjoiseen Riekkoon, sieltä valitettavasti se aineistopohja ei ollut niinä keruuvuosina, ei ollut niin laaja, että sitä voisi sanoa, mutta jos se jollain meidän lajeilla on, niin Riekolla sitä voi olla, että niillä loisilla on merkitystä kannanvaihteluiden taustalla, niin kuin on lumiriekolla, siis tällä ruskeana ympäri vuoden pysyvällä alalajilla Pohjois-Englannissa ja Skotlannissa. Siellä selvästikin peräs umpilisäkkeessä elävä ylimääräinen matonen säätelee kannanvaihteluita. Mutta siellä monesta syystä, mutta tärkeintä on se, että siellä on monikymmenkertainen kannantiheys, jolloin ne loiset voi levittäytyä läpi lintupopulaatio aivan eri tavalla kuin meidän kuitenkin harvoissa kannoissa. Ja jotkut vähän rumasti sanoo, että siellä Skotlannissa näillä kaupallisesti järjestäytyneillä nummialueilla, niin ne on pikemminkin kanaloita. Siellä tehdään kaikki mahdollinen, että niitä riekkoja olisi paljon. Poltetaan säännönmukaisella kierrolla, kanervat uudistetaan nuoriksi maistuviksi ja pedot poistetaan äärimmäisen tarkasti. No niin, siinähän tuli vinkki, että kun kuiva syksy, niin kuin mettät palaamaan. Ja tietenkinhän ne kanalahaukat rauhoitetaan. Miten se meni, mutta nythän täällä on vielä niin monta ja siis meillä jää yksi tosi tärkeä aihe, että antaisinko minä tuli Janne, kyllä nyt sulla on varmaan nyt niin hyvä sanottava, että sinä halutaan kuulla. Tapio, saat sitten vasta, mennään siihen metästyshommiin. Kaksi asiaa pikaisesti. Kritisoitua digiä puolustaisin sillä, että hankkeemme tavoitteena on nimenomaan välittää tietoa metsänomistajille. Ja heistä ne, ketkä riistaa pitää tärkeänä, niin toivon mukaan sitten tekee niitä hyviä muutoksia sinne. Ei ole oikein muuta keinoa, millä me pystyttäisiin asioita parantamaan, mutta jos hyvin menee, niin satoja tuhansia hehtaareja kuitenkin seuraavien kymmenien vuosien aikana saada saaliiksi tässä. Se alkaisi näkyä tuolla riistakannoissa. Ja elinympäristöasioista vielä pitää nostaa nuo riistatiheiköt käsitteenä esiin ja ylös, että jos ei jäisi mitään muuta mieleen näistä elinympäristöhoitoasioista, niin sen toivoisin. Se on niin helppo ja näppärä konsepti ja nimenomaan vaikkapa sille riekolle sitä kananhaukkaa vastaan tarjoaa erinomaista suojaa sulkimiskaudella.
ainakin Kainuun korkeudella ne riekot kyllä pakkautuu aikamoisiin tiheiköihin, onneksi ne älyvää sen verran, että niitä tiheikköpaikkoja kun tarjottaisiin sinne, niin todennäköisesti hengissä säilyvyys paranisi aika merkittävästi. Mutta siellä oli vielä pitkään se vähän unohtu, niin tuota annetaan vielä yksi. Sitten minä vaihan siihen metästyksiin. Niin joo, Seppo Pohjanoksa Lapualta. Pekka Helteille vaan lyhyt kysymys, että kun näistä teerien heisimatomadoista sanoit silloin aluksi, että linnun haukusta saaduilla linnuilla oli heisimatoja enimmäkseen, niin mä muistan, että tästä mä oon kuullut tämän ja lukenut kauan sitten. Onko tämä tutkimus tehty milloin? Ne oli ne aineiston keruuvuodet 1997-2004. No joo, siis kyllä. No niin, joo. Jatketaan sitten, jos vaan palataan tähän aiheeseen vielä, jos jaksetaan olla kuinka kauan. Voidaan me käydä välillä kaljoitusta, siltä tuntuu. Mutta mennään siihen metästykseen ja tosissaan niin kuin sanoin, että kyllä itse olen käynyt Ruotsissa yli 10 vuotta metsällä, aloittanut silloin 85 vuotta. Ja onhan se niin kuin, se tuntuu, että se on niin kuin ainoa henkireikä, että tietää, että Ruotsiksi te kyllä pääsee. Täällähän me nyt taas jännitetään, niin kuin Kalevan juttu oli tässä, että metsäkanalinnulle täysrauhoitus, yksi vuosi ei riitä. Ja Leivo Anttisen kirjoitti, että varmasti osa tunnettakin Kuusamossa erittäin innokas pystykoromies aikanaan oli edelleen on innokas. Taitaa olla karhukoiran puolella nykyisin, mutta seuraa koko ajan. Ja melkein me ollaan tuttu, että minä olen kyllä huolissa, että edempi ollaan, niin kuin jos janalle laitetaan, niin ollaan lähempänä sitä täysrauhoitusta. Tämä on meille niin kuin katastrofi silloin melkein. Mutta mihinkä tämä kaikki perustuu sitten, niin minun ymmärtääkseni, mutta Korhosen Antti on valmistautunut näistä riistakolmiosta. Niitähän sitä laskia jytistellään ja kun vain lippuja löytyy, niin tulee metästysaikaa, niin jos ei löydy, niin täysrauhoitus odottaa. Mutta Antti, olpa hyvä. No niin, kiitoksia Kari. Ja Antti Korhonen suurimman osan vaikuttanut Pohjois-Savossa ja 2001 ensimmäinen pystykorva ja siitä lähti käynyt pystykorvalla metällä ja aika paljon tuolla Itä-Lapissa sitten vaikuttanut ja sieltä niitä havaintoja tehnyt. Tämä riistakolmio on noussut nyt sillä tavalla aika suureen, tai riistakolmio laskenta suureen rooliin, että sen perusteella me itse lasketaan periaatteessa omia metsästysaikoja. Ja niillä tuloksilla, niin kuin tässä jo saatukin kuulla, niin sitten tulee ne asetuslausunnolle ja tietää sitten vasta elokuussa periaatteessa, että kannattaako minnekäpäin lähteä metään. Mä oon miettinyt sitä, itsekin olen laskenut viime syksyltä esimerkkinä. Kerron sieltä, että on suojelualueita. Toinen riistakolmio lasketaan, niin kaksi lintua. Ja toinen oli nolla, ei yhtään lintua löytynyt. Eli metsästyskautta pidetään linnunhakukokeet. Koira lähtee siihen, missä kaksi lintua löytyy, niin kahteen tuntiin löytää 11 lintua. Ja toinen maa, niin ei löydä niin paljon, mutta haukkuu voittaja ykkösen. Tiedätte mitä tarkoittaa, asiantuntijat ei ehkä sitä tiedä. Mutta joka tapauksessa, niin silloin itse mietin näitä suhteita tässä, että miten me niin kuin, on todella hyvin ollut 11 lintua kahteen tuntiin. Ja sieltä on vain riistakolmessa löydetty kaksi. Ja silloin niin kun rupesin miettimään sitä ja katsoin tuossa, kun riekkoahan esimerkiksi lasketaan, jos olen ymmärtänyt oikein, koirapavulla. Se on tämmöinen yhteispohjoismainen juttu, että siinä on Norja, Ruotsi ja Suomi yhdessä tunturialueella koiran kanssa lasketaan niitä. Ja sitten vastaavasti taas meillä
muistan silloin aikanaan järjestöhommissakin, oli puhetta on vuosikymmeniä, että me joka kokeessa tulee aina tulos, että montako lintua kilometrille. Niin ne ei kelpaa mihinkään. Niitä on yritetty monta kertaa aina riistakeskukseen ja muuallekin, että hei, että meillä olisi tämmöistä tietoa näistä asioista. Ja nyt varsinkin, kun täällä nämä kolmio esimerkit, mitkä kerroin, niin on semmosia, että mitkä on vakiokolmioita ja ne on aina koemaastona. Ja semmosia ympäri Suomea. Miksi näissä, kysymyskin kuuluu minulla, niin miksi tämmöisessä kolmiossa ei pystyttäisi sitten ottamaan enemmän sitä datatietoa, mitä me tuotettaisiin? Me löydetään siellä niitä lintuja ja me tilastoitaisiin ja lähetettäisiin taas eteen. Silloin saataisiin muutakin tietoa siitä lintukannasta kuin pelkästään se, mikä ollaan miesvoimin käyty laskemassa. Ja tämä minua on niin kuin mietityttänyt. Se ei vaikuta. Mulle on heti sanottu, Jarkko Nurmikin sanoi, että se tulee liian myöhään se tieto. No se on totta. Se ei vaikuta sen vuoden näihin metsästysaikoihin, mutta me saataisiin parempaa, täsmällisempää tietoa jatkossa tulevaisuuteen aina niistä kolmiosta, mitä siellä on ollut, mitä siellä on todellisuudessa ollut. Ja tämän kysynkin näistä riistakolmion jutuista, että pystytäänkö oikeasti niin kuin näitä meidän tietoja hyödyntää. Ja sitten varsinkin kun mennään joku määrätty kolmio, voitaisiin niitä on ympäri Suomea semmoisia, mitkä on takuvarmoja koemaastoja ja niissä lasketaan riistakolmio, niin tekemään semmoisia täsmälaskentajuttuja. Tämä olisi minun kysymys. No niin, tähän ilman muuta toivon tietenkin lukelaiselta vastauksen, asiantuntijoilla tietenkin riistakeskuksen kestävän kehityksen kestävän metsätalouden. Niin ilman muuta teitä. Mulla on kyllä tuohon kanssa jatkokysymyksiä, mutta Pekka Joupas yritti viitata jo heti melkein, kun Antti aloitti. Olepa hyvä. Kiitos. Asiaa on mietitty aika paljon. Ja näitähän pitää muistaa, että yksittäisiä tapauksia on suuntaan ja toiseen. On mulle kerrottu myös päinvastaisesti. Mutta se on ihan totta, että se on hakkukoetulokset olisi erittäin hyvää ja kiinnostavaa aineistoa, mutta niin kuin sinulle kerrottiin, että ne tulee siihen elokuun asetuksenanto kiireeseen liian myöhään, mutta miksei sitä muutoin oteta käyttöön. Sitten on useampia vuosia, kun tuolta BirdLifeilta oltiin meihin yhteydessä ja pyydettiin yhteen tilaisuuteen, ettei se ollut paneeli sekin. Joka tapauksessa lintuharrastajat on vähän epäillyt näitä metsästäjien tekemiä laskentoja, että näinköhän ne on ihan kohdallaan, että kun niitä oikeasti lasketaan sen takia, että sieltä tulee sitä metsästysaikaa. Ja nämä sitten muutaman viisaan pystykorvan ja pystykorvamiehen ja oliko siinä ilman muuta nainenkin mukana mietittiin ja no kootaanpa tähän haukkukokeiden tuloksia. Niitä oli silloin, minusta oliko Kaviki silloin niissä keskusteluissa mukana, oli Koillismaalta Etelä-Lappia ja mitä siihen kiireeseen ehdin katsoa kymmenkunta vuotta aikasarjaa. Riistakolmiolaskennan tuloksia ja sitten sitä haukkukokeista, kuinka paljon per kilometri tulee, niin se yhtäpitävyys oli hämmentävä. Nyt on tietysti haukkukokeita on pitkältä ajalta, muistaakseni siinäkin oli elokuulta joulukuulle suurin piirtein hyvin pitkältä ajalta, mutta juuri isommalta alueelta koottuna keskiarvona se oli hämmentävä se yhteenpitävyys ja näille BirdLifein lintuhenkilöille sitten koitin sanoa, että jos epäilette, että nämä metsästäjät vääntää niitä tuloksia, niin kyllä koirat ainakin
kaikki tekee luotettavaa työtä, että niillä ei ole maailmaa ajassa. Että ihan hyvin voisi tuota jatkossa Katjakin muistaa, että vaikka siihen samaisen syksyn asetukseen ei ehditä vaikuttaa, mutta se olisi se ilman muuta tuota arvokasta lisätietoa. Ja jos siihen jonkun apparaatin keksis, niin tuota, siihen varmasti olisi teidän puolelta kiinnostusta. No niin, ja nyt Katja nosti jo käteensä ylös, ettei se antanut äsken puheenvuoroa nyt. Joo, eli mullakin on tullut tosiaan yhteydenottoja tästä samaisesta asiasta ja pyysinkin, että voisin nähdä tämmöistä dataa jossain vaiheessa, että nyt kun meillä on paikkatietokin tullut uutuutena vähän noihin kolmioihin, että olisi ihan mielenkiintoista katsoa ja tilastoja näitä tarkemminkin. Ja tosiaan sanoin itsekin sitä, että se ei siihen metsästysasetukseen kyllä se tieto niin kuin mukaan riitä, mutta ainakin itse näkisin, että tästä voisi olla sellaista tukiaineistoa. Ja ihan yhtä lailla, että mitä me saan kolmiolastentojen aikanakin puhelinsoittajia, sähköpostiviestejä ja tämmöistä niin kuin hiljaista tietoa muutakin kautta, niin kyllä me niitäkin kirjaille ylös. Niin totta kai tämmöisestä voisi olla hyötyä niin kuin pitemmällä ajalla ainakin, kun miettii, että mitkä asiat vaikuttaa niihin kannanvaihteluihin ja kaikkeen tämmöiseen. Että en niin kuin lähtisi tyrmään, mutta kuten sanoin, niin mennä saanut aineistoja. No hei, nyt Pertti, onko tämä nyt, tai kenen asia, jaoston tai hallituksen asia. SPJ-hallitus. Pete ottaa nyt kopi, että se tuota... Ei se ota kopia, etteikö meillä tuota niin... Arto, kun osaisi parhaiten vastata. Mä sähköinen tallennus, mikä tulee, niin kuin meillä on sitä mahdollisuus... Mahdollisuus neuvotella, että minkä vasta dataa me voitaisiin tuottaa. Että miten ne kirjataan sinne lintutiheydet kokeista. Ne tulee sen sähköiseen muotoon, että ne olisi heti kerralla semmoisessa muodossa, että luke voisi ottaa kopin sitten ja hyödyntää ne suoraan, että ei tarvitsisi kenenkään alkaa muokkaamaan. No tuota, paari iskillä katjokas palveri etiin. Ja no, sopii. Tota, niin, taitaa olla tämän palverin jälkeen toivottavasti, että se sopii palverin. Niin, eli tämän. Oppi päälle se ja ota 10 sekuntia, niin se virko. Joo, eli ei tämä virko ole minulle. No niin, eli tämän palaverin jälkeen meillä on viittinkin poikkallisuus ja tiimolta ja otetaan siinä esille tämäkin, että millä tavalla siitä saa sitten tämän datan ulos. Jos Katja ehtii, niin ottakaa matkaa eli vaan sen palaverin, niin se lähtee siitä liikenteessä. No niin, saatiinpa heti niin kuin hyvä tämmöinen konkreettinen juttu. Mutta ei ole kuultu vielä nyt tuota Riistakeskuksen kommenttia. Onko myös se ministeri täällä paikalla, mutta on tässä tiukille, mutta kuitenkin Riistakeskushan, eikö se, mennäänkö se teiltä se, miten ne lausunnot? No menneet teiltä joku lausunto, kertokaa nyt, että miten tärkeä merkitys tällä Riistakolmiolla on tässä etäisyysohjelmassa. No, kyllähän tuota, ne Riistakolmiot on sen kaiken pohja ja tuota, siihen me pyritään neuvonnalla ja koulutuksella panostamaan, että saataisiin mahdollisimman kattavasti Riistakolmiota laskettua ympäri Suomen ja tuota, alueellisesti, eli niin kuin Pekka tuossa sanoikin aikaisemmin, niin sen yhden kolmion laskentatulokseen ei kannata niin hirveästi kiinnittää huomiota, että se on se yhden päivän laskentatulos sille yhdellä kolmiolle ja tuota, se voi tosiaan olla paljon päivästä kiinni, paljonko siellä lintuja nähdään. Eli silloin kun meillä on sitten alueellisesti riittävän kattavasti niitä kolmioita, niin silloin niistä voidaan sitten riittävän isoille alueille laskea niitä tuota, tiheyksiä ja tuota, siitä sitä kannanvaihtelua sitten miettiä. Eli siinä täytyy pitää se mielessä, että ei ruveta liian pienipiirteisesti tulkitsemaan niitä tuloksia. Eli tosiaan se kolmiolaskenta, se kaiken pohja meillä on siinä. Et sitten tuossa on tullut näitä ajatuksia, että voisiko sitä kenties jotenkin muutenkin tuota kanalintutiheyksiä tai havaintoja hyödyntää, niin tietysti meillä on tämä oma ristijärjestelmä nykyään olemassa ja sehän tietysti siinä on paljon potentiaalia, mahdollisesti sitä kautta voitaisiin sitten mitä metsästäjät siellä havaintoja kirjaa, niin sitten jollakin tavalla myös hyödyntää tulevaisuudessa, että se tietysti vaatii jos on tämmöisiä niin sanottuja vapaamuotoisia laskentamenetelmiä, se olisi tietysti vaatii omat tämmöiset tuota
valikoissa sitten menetelmät, että ne antaa luotettavia tuloksia, mutta periaatteessa tämmöiset on ihan mahdollisia tulevaisuudessa. Joo, mutta kannattaa nyt vielä tähän. Joo. No niin, sitten vielä yksi asia olisi, että mä koskien myös sitä suurriistaa. Me täskellään näillä valtionmailla hirveä, sinne myönnetään hirvilupaa, mutta siellä ei löydetä kuin näitä sudenjälkiä, niin siihen pitäisi joku rotiini, kun saa hommaa porukoita, että lopettaa valtionmaiden vuokraamisen määräajaksi kokonaan, jotta saadaan tämä metopolitiikka ja muuhun semmoinen sopiva systeemi. Hei, tuo minä. Kolme Hämäräisenhainu. Asun enimmän osa vuotta tuolla Savukoskella oman laskelmieni mukana ja metsästän siellä. Puhuisin mielellään sitten myöhemmin niistä ajoista, mutta kun Kari sanoi siitä Ruotsin metsästyksestä, ei se ole itsestäänselvyys, että se jatkuu. Meillä oli esimerkiksi viime vuonna pystyturvajärjestön kutsu vieraana ruotsalaisen veljesjärjestön hallituksen edustajia. Ja puolen yön jälkeen rupesivat tinkaamaan, että minkä takia te suomalaiset tulette tänne Ruotsiin lintumettälle. Ja kun se oli sen 10 kertaa sanonut, niin minä siitä vaikoin pöytään. Se on yleinen käsitys siellä. Hirvenmetsästäjät eivät tykkää meistä ja pystykoronmetsästäjätkään eivät tykkää. Ei se ole itsestäänselvää, että sinne nyt mennään jatkossa. Ja niin kuin tähän asti, ja niin kuin minäkin olen mennyt. Ja jos se loppuu, niin auta armias, mikä paine tulee sitten taas Suomen metsiin. Mielellään jatkaisin sitten siitä UKK-puistossa metsästämisestä ja muusta myöhemmin. No, mennään me näin edes. No siellä ja sitten vielä heille. Joo, Jussi Pikkänen Kuopiosta ja etupassanalla seisovilla kanakoisilla operoinnilla. Mitä ne Ruotsissa tekee paremmin, kun sinne saa lupia ja Suomeen ei? Lukeille ja tietysti metsähallitukselle, että onko ne jollain tavalla edistyksellisempiä vai istuttaako ne niitä riekkoja vai mitä ne oikein tekee? Tänne on luvat tiukassa ja Ruotsi aina saa lupia ja miksei Norja? Vaikka puhutaan. No joo, tuohon voi sanoa, että ne on paljon aikaisemmin puusta puolella. Haluatko minä aloittaa sitä? No joo, siis ei tätä pitkäksi aikaa tähän Ruotsiin. No, Ruotsista sen verran, että sinnehän nyt ei niin kuin kanakoiraharrastajat saanut tunturialueelle viime syksynä lupia kuin vasta syyskuun 15. päivä, että se siitä paremmuudesta. Mutta kenen syy? Lähtökohtahan on tietysti se, että Ruotsissa on paljon vähemmän tuota kanalinnustajia kuin Suomessa. Et meillä se paine on vaan niin paljon valtavampi tänne valtionmaille kuin Ruotsissa, että siksi sitä lupaa sinne Ruotsiin paremmin on saanut silloin, kun sitä on jaettavissa siellä. Ja sitten tuossa oli aikaisemmin, puhuttiin noista metsästysajoista ja että jäykkyydestä niitä säädellä, niin mehän lähdetään siitä kuitenkin niin kuin lain mukaan, että se on ministeriön viisikeskuksen esityksestä metsästyslain 38 pykälän mukaisesti päättää metsästysajoista ja me luotamme metsähallituksella niihin päätöksiin. Ja meillä ei ole suurempaa viisautta siihen, että me lähdetään sitten enemmän sitä metsästysaikaa rajaamaan kuin mitä ministeriö ja riistakeskus on esittänyt. Et koska meidän tehtävä on kuitenkin tarjota niitä metsästysmahdollisuuksia metsästäjille, niin ei me ole lähdetty lähtökohtaisesti sitten vielä niitä metsästysaikoja edelleen rajaamaan tai rauhoittamaan. Että koska meillä on työkalut siihen, että me kuitenkin pystytään turvaamaan se, että se metsäkanalinnustus siellä lupa-alueella on ekologista kestävää, niin kyllä me pystytään siinä määrin, mutta toki tämä lupia ei aina vaan ole sitten riittävästi niin kuin sen mukaan, kun lintukannat on heikot, niin silloin luontaisesti niitä lintulupavuorokausia voidaan vähempi laittaa myyntiin. No niin, mutta Heikki on siellä huitanut sen verran kauan, että nyt he olet paljon. No niin, Heikki Latala ja Suomen pystykorjaston hallituksen jäsen. Ja tähän Soodin metästykseen liittyen, niin meillä järjestö teki viime keväänä esityksen maa- ja metsätysministeriölle, että tämä kuvastus metästys kiellettäisiin eri osa-alueista. Kuvastuskielto kiellettäisiin. Ja perusteet oli se, että tämä metästysmuotohan kohdistuu nimenomaan tähän suvun jatkajiin, eli näihin urosteeriin. Me kaikki tiedetään, että mikä nykytekniikka on, eli mitkä on aseet ja optiikka ja etäisyysmittarit ja niin edelleen. Ja
Eli haettiin sitä kuvasuskieltoa. Onko tämä tuttu asia teille kellekään? Niin ja siihen jatkoi, että miksi se tuli muuten takas? Tietääkö teistä kukaan? Nuoria miehiä, Pekka vai Pumno päätä. Teemuko yrittää selitellä. Joo. Eli kyllähän siellä on ollut taustalla se että on haluttu sallia mahdollisimman monenlaiset metsästystavat. Ja sitten jos samassa yhteydessä vielä kanalintukannat on kohtuulliset, että sitä on voitu toteuttaa, niin miksei. Enempi se on ehkä siitä, että kuinka paljon tätä sitten käytetään ja mihin vuoden aikaa ja kohdistuuko se justiinsa sitten, niin kuin se tällä hetkellä kohdistuu sitten soidinlintuihin, mikä ei välttämättä ainakaan näin pienissä kanalintumäärissä ole kovin kestävää, mutta se, että ammutaanko se soitimelta kuvastamalla vai se sama lintu sattuu olemaan pystykorvahaukussa ja ammutaan se sieltä, niin se ei ole sen linnun ja populaation kannalta yhtään sen parempi, että ainakin me Metsästäjäliitossa pyritään aina välttää sitä, että ruvetaan arvottaa eri metsästystapoja, että nyt jos koirapuoli haluaa rajoittaa jotakin kuvastusta, niin kuvastusta harrastavat aika äkkiä taas ajattelee, että heidän kuvastusharrastuksensa menee mönkään, koska koiralla metsästetään niin paljon ja sitten ne on vielä meitä vastaan. Eli se on ihan loputon suoja, että kyllähän me suomalaiset ollaan kovin hyviä kieltää toisiltaan me kaikkia, mikä itseä kiinnostaa, mutta meidän täytyy lähteä siitä, että mahdollisimman monelle, mahdollisimman paljon, mutta kestävästi. Ja löytää se tapa, miten se pystytään järjestämään niin, että se on kestävää, että tuo kritiikki siitä kestävyydestä on varmasti ihan oikea, mutta itse metsästysmuotoja ei pitää lähteä rajoittamaan. No joo, nythän täällä rupeaa niin napsumaan joko. Pakko kommentoida sen verran, että vanhaa tehtävä on äärimmäisen vaikea saada kymmenkorvaa. Se ei kaveri kestä muutamaisen kuntoon. No joo, mutta tuohon sen verran, että niin näitä niin näyriä, niin kuin Hossan kansallispuistoa ruvettiin miettiä, sehän on niin kuin, siellä oli yksi niin kuin, kriteeriset, että se on tämmöinen eräväinen. Mä ajattelin, että no, metsästys olisi sallittu vain pystykorvan kanssa. Meinasivat antaa lopputilin. Tämä on vaan niin kuulemma niin tasapuolinen. Se olisi kyllä sopinut, kun rytti silmään sinne, mutta ei se mene läpi, kun se on tuo perustuslaki. Muutenhan nyt ei saa mitään semmoista, mutta ennen kuin Matille siinä anna, niin samalla kysymys vähän tähän seurantaan vielä, että viime keväänä niin Taivalkoskella, osa teistä tietää takarkaa, niin sillä oli riistakamera teidän soitissa. Ja seurasi, sieltä tuli koko ajan sitä dataa, ja oli yksi ja oli kaksi. Ja varmasti oli niin kuin piti olla huippusoitin. Taisiko siinä loppupelissä olla 14, että saisiko sitä dataa sillä? No eikö siitä, Pekka, heti kahtoo, niin mitä hän tuo hyvettä, niin että onko tätä mietitty niin kuin tutkimuksesta, otettaisiin niin kuin silloin keväällä TV-soihmille kerätä sitä dataa tällä tavalla. Siitähän pystyttäisikö jotakin arviota tekemään, millä se näyttää. Nyt nousi käsiä. Matti sitten kuuluu. Joo. Ihan varmasti pystyttäisiin ja tuli mieleen se, että kun tässä länsinaapurissa ei oikein kunnollista metsäkanalintujen kattavaa seurantajärjestelmää ole vieläkään nähty, niin siellähän tehtiin muistaakseni 60-luvulla, 70-luvulla harjoitusta siihen suuntaan, että se koko metso- ja teeren kannanarviointi perustuskin soidin laskettu. Ja ei ne tulokset mitenkään niin kuin huonolta vaikuttanut, koska sitten oli jotain syksyn vertailumateriaalia myös olemassa, mutta sehän se on pulma, että se ei kerro, jos ajatellaan niin kuin saman vuoden asetusta, joka annetaan, niin se ei kerro sitten kyllä yhtään sitä poikastuotosta. Mutta kertoo se lähtötila? Kertoo lähtötilanteen kyllä, mutta että niin kuin on nähty, niin se poikastuotto voi olla huono tai erittäin huono, ja sillä on iso merkitys, mutta aivan varmasti
varmasti tuolta niin näitä kameroita on ja kevyttä organisointia ja omaa riistaa ja eikö digiloikkaa. Niin, siitä, siihen semmoiset tietyt pelisäännöt. Oliko Katjalla jotain vielä lisättävää? Ja sitten? No Pekka kyllä oikeastaan tyhjenti, mitä olin sanomassa, että se poikastuottahan siinä jäisi ihan täysin, mutta on meillä ollut muutamia hankkeita nyt Lukessakin, missä on mietitty näitä riistakameroiden käyttöä ja tällaista, että voisihan se olla joku tukiaineisto sekin. No niin. Meillä on jo kameroita metässä, että ei muuta kuin yhteyksiä, vaan hyvät ohjeet. Mutta Matti, ja sitten mennään taas tänne yleisöön. No niin joo, siinä alussa piti kehua itsensä hirveästi ja itse tietysti unohin mainita, että olen tehnyt väitöskirjan Teeren soitimesta. Eli Jyväskylän yliopistossa aikanaan opiskellut siellä tuolta teerikukkojen elinikäistä lisääntymismenestystä ja siihen vaikuttavia tekijöitä väitöskirjassani tutkin. Ja väitöskirjaa ennen sitten tein gradua, eli opin näytettyä sitten houkutuskuvien käytöstä Teeren metästyksessä. Ja tuota, nyt sitten liikutaan aika lähellä tätä ehkä meikäläisen osaamisalueetta, niin hyvä pitää pieni puheenvuoro. Oikeastaan tuosta kuvastuksesta, jos aloitetaan, niin mä itse olen vähän sitä, kun sen gradun tosiaan tein, niin siinä selkeä tulos oli se, että sekä soitimilla että sitten hakkuuaukolla, mitkä ei varsinaisia soitinpaikkoja ole, niin ne houkutuskuvat kyllä selvästi teeriä sinne houkuttelee, ja jos on liipasi herkkä kaveri, niin varmasti saalista kerättyy. Soitimella on sama ollaanko kuvien kanssa vai ilman kuvia, niin varmasti tulee niitä aikuisia kukkuja saaliin. Se on ihan selkeä juttu, mutta sitten taas siellä hakkuuaukolla, missä ei sitä varsinaista soidintoimintaa ole, niin siellä saattaakin kuville tulla sitten sitä nuorta lintua tai naaraslintua ja siitä periaatteessa valikoimalla metästä ja pystyisi sitten sen metästyksen kohdentamaan jopa siihen kannanosaan, mihin se suotavaa olisi, eli niihin nuoriin lintuihin. Eli paljon siinä on vastuuta sillä metästäjällä luonnollisesti, eli itse niin kuin tuossa Teemukin sanoi, niin minusta on vähän väärä tapa lähteä sinänsä eri metästysmuotoja arvottamaan paremmas kuin toisia. Eli kyllä se vastuu sillä metästäjällä aina on se ihan sama, mikä se pyyntimuoto on. En missään nimessä itse koe, että se houkutuskuvien käyttö, vaikka siellä teidän soitimella olisi nyt kovinkaan tarpeellinen pyyntimuoto, mutta varmasti silläkin oma käyttäjäkuntansa meillä on. No sitten siitä soitimessa tosiaan se syyssoidin, sitten aikaisemmin oli puhetta, että siellä ei pitäisi metästä, niin sehän on semmoinen paikka, missä ne kukot sitten varailee niitä paikkoja vähän jo seuraavaa kevättä varten, ja sinnehän tietysti ensimmäisenä tulee ne aikuiset kukot, vanhat kuulut, jotka sen tavallaan soitimen sijainnin määrä. Ja ne on ne ensimmäiset linnut aamulla, mitkä tulee ja viimeiset, mitkä lähtee, ne on sitten sitä kautta suurimmassa riskissä tulla siellä ammutus. Eli sä soitin pyyntiä kyllä vahvasti kehotan tuota välttämään. Niin nimenomaan se soitimen koko on ratkaiseva sen paikallisen teerikannan kannalta. Eli tosiaan naaraat suosii, että se on keväälläkin suuria soitimia, eli soitimen, missä on paljon reviirillisiä teerikukkoja, ja sitten kun ne naaraat sinne tulee, ne mielellään jää myös tuot paritelleet ja pesimään sitten siihen soitimen läheisyyteen, ja sitä kautta sitten se niin kuin paikallinen teerikanta sitä hyötyy. Eli sitä kannattaa ihan siellä omassa seuratoiminnassa miettiä, että halutaanko ne vähät kukotaan pois soitimelta vai annetaanko soitimeen säilyä, ja sitten saadaan kenties hyvää tuotto seuraavalle vuodelle, ja sitten on niitä lintuja ehkä enempi ammuttavaksi seuraavana vuonna, ja tosiaan tähän myöhemmin pyritään sitten riistäkeskuksen toimestakin niin jatkossa kyllä viestinnällä varmasti vähintään ja koulutuksella niin ohjaamaan seuraa ja yksityishenkilöitä, että välttäisi sitä soidinpyyntiä. No niin, tuo on kyllä hyvä. Tuolla, joo, Tapio. Sano Heikki ja sitten tuohon jatkamuuta soin. No joo. Tosiaan vielä ihan lyhyesti, että siihen liittyen, niin meillähän todella pari vuotta sitten niin kahtena syksynä Vestijärven lupa-alueella kokeiltiin semmoista, että meillä oli teeren soidinsuot oli rauhoitus niillä lupa-alueilla aamutunteina, että siellä ei lupamettästä, että oli lupaehtoissa sanottu, että niillä alueilla ei ole metästystä tuo aamutunteina, ja siihen liittyen vielä sitten perään laitettiin haastattelut näille lupamettästäjille, ja ne metsästäjät suhtautuivat siihen hyvin positiivisesti, että ne tulokset oli sillä tavalla rohkaisevat, että ne metsästäjät piti sitä asiaa hyvänä, ja tämä on nyt semmoinen asia, mitä me on niin kuin ajateltu sitten myöskin vielä jatkossa että työstä, ja varmaan tulee vielä laajenemaankin meille sitä valtionmallia.
Totean vielä, että justiinsa näin, eli viilataan sitä metsästyssysteemiä, että siitä on mahdollisimman vähän haittaa, mutta ei lähdetä liikaa rajoittamaan mitään. Meillä on uhkia ihan riittävästi. On juuri tullut eläinten hyvinvointilaki lausunnolle ja siellä on koiriin liittyviä asioita sitten on tässä jossain vaiheessa tulossa metsästyslain koirapykälät tarkasteluun ja meillä on ihan muita uhkia kuin ne, mitä me itse täältä keksimme, että keskitytään mieluummin niin. Joo, no niin, tämä lämpii ja pikkuhiljaa tämä homma, mutta tuohon vielä itse on tuolla taivaltuskella, kun ollaan siellä vapaalla alueella, niin on keskusteltu paikallisesti, että niin kuin joka kyläkulmalla olisi se pääsoji, niin olisi aina rahoittaa. Aina. Silloin kun on vähän lintuja, niin ne kaikki linnut on siinä, eikä niitä ammuttaisi. No sitten kun on paljon lintuja, niin silloin sieltä sivusoitimesta voi ampua ja silloin niitä riittäisi. No ensinnähän ne tietenkin nämä kuvastajat ja muutakin sanotaan, no niin tietenkin kohdus se pöyttää sinä tuommoisia. Ei ole sillä. Mutta kun niiden kanssa vähän aikaa keskustelin, että se on teidänkin etu, että teerikannat säilyy vahvana, niin ei ole mitään järkeä sieltä pääsoimesta ampua oikeastaan koskaan. Mutta sitten tuli ongelma tuossa Ahtikin kanssa, käytiin jo talon sisällä keskustelua siitä, että kun ollaan täällä vapaa-alueella, että miten se käytännössä tapahtuu, miten me paikalliset saadaan sitä pois. Lupametästyksestä me voitaisiin rajata, mutta se ei ole tasapuolista. Siitä keskustelua, mutta mitenhän tämä meni nyt, kun oliko se Heikillä jotain vai? Tapio on näpännyt jo sieltä mikkiin, niin ei tässä ole muuta kuin lyhyesti. Tapio Pokka. Kommenttia alkuun. Metsähallitus hakkaa keskimäärin 70-vuotiaat metsät avohakkuulla. No niin. Ja 10 vuotta tarkasteltuna on lintukantojen seurantaan tyhjänne lyhyt. No niin, jatkoa. Elikkä viime vuonna lintukannat kaikkien 4 osalta oli heikoimmat 60 vuotta. Ja tästä yhtälöstä ruvetaan laskemaan nyt, mikä on metsäkanalintujen keski-ikä? Joo. Onhan niitä homeenmattia, mitä vaihtelaisia. No Matti, kun? No perhäosalta voin sanoa, että tosiaan Jyväskylän yliopistossa niitä talvisiin pyydettiin, eli vähän niin kuin kanuluokan näköisillä elävänä pyytävillä. Häkeillä otettiin kiinni ja sitten ne rengastettiin ja otettiin erinäköisiä mittoja ja värinäytteitä näistä yksilöistä. Ja tosiaan silloin kun saatiin lintu pyydettyä ensimmäisen kerran niin kuin nuorena lintuna, eli se oli edelliskesän poika, niin sitten kun se rengastettiin ja seuraavana talvena kun saatiin pyydettyä sen, sitä kautta päästiin kiinni se, että minkä ikäisiä lintuja meillä siellä tutkimusaineistossa on. Ja muistaakseni teerikukkoja rengastettiin semmoinen 1700 kappaletta. Sen projektin aikana suuri osa oli tietysti niitä, mitkä saatiin vain kerran saaliiksi sitten, tai niin kuin kiinni ja sen komeenista sitten ehkä kuultukaan, mutta paljon oli myös sellaisia yksilöitä, mitä saatiin sitten vuostoissa perään pyydettyä. Vanhimmat yksilöt meidän tutkimusaineistossa, kukot nimenomaan oli niin kuin 7 vuoden ikäisiä, jonkun verran oli sitten 4-5-6 vuotiaita, mutta siis hyvin harva, eli käytännössä suurin osa oli sitä 2-3 vuotta sitten. Ja meidän tutkimussoitimet oli kuitenkin metästyksestä raaputettuja, eli niillä varmasti se niin ikärakenne kukkujen kesken niin oli niin varmasti vähän luontaisempia kukot, keskimäärin vanhempia kuin muualla. Että sitten jossakin vaiheessa semmoistakin tutkimusta tehtiin, että vertaatiin tämmöisiin metsästettyihin soitimiin sitä lintuja ja niiden metästyksen soitimilla selvästi nuorempia keskimäärin linnut oli. Eli ainakin teidän osalta niin kyllä se niin kuin sinne 3-4 vuoden ikään selviytyminen on jo aika saavutus. Tämä on huasteellista. No niin, ja Heikki siellä ja sitten tuoppa Petelle sitten, jos sinulla on kysyttävää. No niin, tietenkin tämä on tämmöinen metsästyksen moraaliasia, että miten se saali saadaan sieltä, että kävelläänkö autolta 100 metriä tai 200 metriä jonnekin suoreumaan tai akkuvaatteleita, missä on kuvat, ja nykytekniikalla ammutaan sieltä rosteeri, että tämä on vähän tämmöinen
moraaliasia mun mielestä. Mutta tämä on hyvä asia, että mytäysseurat pystyy tekemään rauhoitusalueita ja silläkin on pystyy hakemaan niitä alueita, missä ne soitimet pysyvät osuusvaikuttaa. No niin, ja tuppas Petelle ja sitten Hannula oli kanssa. Mä teille osoittaisin semmoisen kysymyksen tuosta soidinmetsästyksestä, että eikö sitä pysty mitenkään asetuksella muuttaa sillä, että teidän soitimet olisi rauhoitettu ja että se ei jäisi soituksi. Meillä on omassa seurassa suurin osa soidinnevoista rauhoitettu tai useammankin seurassa. Sitten on muutamia semmoisia pääsoitimia, tärkeimpiä soitimia. Niin maanvuokraat sanoo, että sitä ei vuokrata, että se ampuu sitä teille. Ja ne ampuu ne soitimet tyhjäksi, vaikka oli kiintiö mikä varten hyvänsä. Että se ei auta aina se, joka paikassa se valistus, ja vaikka ne kuin yritettäisiin auttaa. Joo, tuossa on tuo mielenkiintoinen status, niin kestävän metästystiimissäkin on tuota asiaa mietitty. Ongelma siinä on se, että se soitimen määrittely ei ole ihan yksinkertaista. Eli se soitimia voi olla hyvin erilaisilla paikoilla ja sitten se ei välttämättä se syyssoitimella se kukko ei ole siellä maassa tulisemassa, vaan se voi olla siellä sen vaikka sen alkoreunan puussa kukertamassa. Ja se on niin se soitimen määrittely on se ongelma siinä. Jollain tavalla ehkä voitaisiin elinympäristöjen kautta sitä lähteä sulkemaan, vaikka pellolla metästäminen olisi tai pellolle ampuminen voisi olla kielletty. Se on yksi mahdollisuus ehkä. Että niin sitä kautta lähtee sitä elinympäristöjen kautta niin kuin miettimään, mutta ei se ihan yksilitteinen juttu ole. Tietenkään semmoisia pykäliä, mitä ei sitten kukaan niin tavan ihminen ymmärrä kautta, ei sitten kukaan pysty sitä lakia valvomaan, niin kannata semmoisia asetuksia lähteä tekemään. Joo, kyllä ne on hankalia nuo asetusten muuttamiset. Itse on tuolla kalapuolella enemmänkin kuin tätä kalassa. Tuli uusi pari vuotta sitten ja siinä on heti muutostarpeita vai ei se niistä kyllä. Mutta sitten oli Hannulla ja hei, nyt semmoinen, tässä on vielä Savin puheenvuoron käyttämättä ja aika on 18.04. Sopiko, että jatketaan 18.30 aina. Kaikki nyökkää ja Juha voisi hakea mullekin kaljan kohta kuin itselle kannattaa olla. No niin. Missä nimessä? Niin, vois kuvitella, että jos näillä metsäkanan linnulla on ihanteelliset lisääntymisolosuhteet. Niin voisiko parempia olla kuin UKK-puisto? Siellä on aivan poskettoman hienoja metsiä. Kävelin siellä aika paljon viime syksynä. Ja puut oli niin hienoja, että joka toista taputteli, joka kolmatta syleili. Siellä ei ollut sen enempää lintuja kuin muuallakaan. Ja aikaisemmin, kun minä olen nämä metsähallituksen herrat halunnut hirttää, niin piti pikkusen ruveta miettimään sitä. Siellä ei ollut metsästyspainetta. Mä en noin 10 päivän aikana tavannut ketään muuta. Kun siellä ei ollut riistaa, niin ei siellä ketään muuta. Niin, siellä ei ollut sen enempää kuin siellä hakuu. Siellä hakatulla metsähallituksen raiskaamilla alueilla. Toinen kommentti. Uudellamaalla metsä on ollut rauhoitettu niin kauan kuin minä muistan. Se ei ole lisääntynyt, vaikka niitä ei ole aamut ollut. Tässä on jotakin kummoja. Sitten mä kuljin 40 päivää metsässä. 400 kilometriä ja kolme koiraa juoksi 2000 kiloa. Mä olin aika tyytyväinen siihen, että riistamäärään, mitä mä näin. Mä olisin voinut ampua noin 20 metsoa. Ruotsissa ammuinkin, koska siellä oli hyvä kanta. Savukoskella en raatsinut ampua, koska ne ovat minun lintuja. On se kyllä Jarmokin osa. Sen verran mä mennään sanoa, sanon, että kun te tuutte sinne Lappiin metsälle, ja jätätte niitä kaljatölkkejä sinne nuotioille ja teitte varsin. Mulla on piikkimatot siellä. Teidän joka rengas menee pukki, kun ajatte siihen piikkimattoon. Älkää tulko sinne meidän metsälle. No niin, selvä. Se on niin kuin raskas kantaa se tyhjä kaljatölkki, mitä ei sitä jaksa.
minkään vielä, mutta tuota... Oliko nyt vielä jollain? Tu hei, Pekka, juoksetapas tuonne taakse sitä. Kysyisinpä itse tässä sitten, kun tuota, mennään pikkuhiljaa vaikka tätä pienpetoasiaa niin vähän sen, niin tämä näen metästysaikaa, että miksi se palataan vasta marraskuun ensimmäinen päivä? Se Sakku kiikarojen läpi, kun koirat haukkuu kyllä niitä jo lokakuussa. Onko se tuota, sen turkin takia vaan minkä takia? Tietääkö Janne? Supatit tai kuitenkin Pekan kanssa, niin kummin teistä vastaan? Pekkaisi ainakin just näin. Otetukin valmistumisen takia. Kumpihan tässä on? Pekka on ihan vanha jääne. Joo. Mut tuota, voitteko te viiä sitä eteenpäin, että se niinku muutettaisi sitä asetusta, että se alkaisi ensimmäinen lokakuuta? Kun eihän sitä nyt enää pitäisi niinku ajatella vaakakuppiin, että kumpi on tärkeä. Ei kukka. Mitä mieltä porukka on tämmöisestä, että ei olisi ihan hyvä? Että elokuun. Joo, Ristakeskus voitaisiin tietysti koppia ottaa käsittääkseni tässä on kevään aikana uusi asetusluomus tulossa. Ja no niin. Sen mukaan siellä on näitä käsitysaikoja myös sitten uudelleen harkinnassa. En tarkemmin tiedä, että missä muodossa ne siellä on menossa. Onko teidän luona? Kari, täällä on. Kari. Joo, siellä on. Joo, olen Hausasen Kari ja metästänyt yli 40 vuotta pystykorvien kanssa etelä Savossa. Mutta nyt 25 viimeistä vuotta Kainuussa ja olen miettinyt sitä minun kanssa kulttuuria siellä aika lailla. Viimeistä oli tässä hautajaisissa joulukuun lopulla ja enemmän sanomaan ruokapöydässä, että lintukannat on erittäin heikko. Se on hyvä, että en ole heitty pihalle sieltä. 80 ukko kehu ampuneensa 60 lintua syksyn aikana. Että ei sillä voinut lintukat heikko heidän mielestään. Ja muuten niin seuraavasta touhua, että tämä viime syksynä korin tosiaan pitkään, en ampunut yhtään lintua. Niin siellä ammuttaa myös 100 lintua ukkoa kohti syksyssä. Niin tässä kannattaa asenne kasvattua sinnekin päin ihmisille ja järjestää tilaisuuksia. Ja sitten metsähallituksen tästä ilman muuta sulkee kaikki metsäautotiet huomenna syksyllä. Ja turhaan vaitte sitä, ettäkö tuota, sen takia ei suleta, ei pääse sinne tuo raivaus henkilökuntakaan palomiehet ja muut. Niillä on autossa semmoiset vehkeet, että huomit kyllä särkkuu. Ja sitten toiseksi, ja sitten tuota, niin, puhuttu näistä metsästysajoista, niin turhaan on puhuttu, että kukaan määrää metsästysajaa. Metsähallitus määrää kaikki, mitenkä metsästysajaa. Siitä on esimerkki Pohjois-Karjalasta muutama vuosi sitten, niin Riistatyön pyhänjohtaja sanoi, että myös rauhoittu metäytyksen. Niin metsähallitus painoi niin kovasti pieni, että pakko oli heidän antoi se vetästi. Ja sitten jos mennään näihin soinhommeita syksyllä, mitä ammuttaa soinpa teiltä, niin vaikka ne kuinka rauhoitetta ne suot iso, ne ei koske paikallisia. Niin. Minä olen seurannut nimenomaan Somussalmella Yläkainun puolella siinä rajankynnässä, siinä on isoja soita. Aamu kun koittaa, koko kylä on siellä ja kymmeniä teeriä on puittialla. Ja näihin pitäisi puuttua, että aseiden kasvatus on annettu sille riistanhoitoyksikölle jonkun, sille koko porukalle. Ei tänä päivänä Kainuussa ole ennen tarvitse pettuleippejä syödä, sen takia ampuu niitä lintuja. No niin, mutta siitähän meni selvä viesti Riistakeskukselle, kun tuohon ennen. Se on selvä asia, että tuossa on, mutta tuli muutama esimerkiksi metsäauto teihin liittyen, Antti, vastaatko sinä, miksi niitä ei suurti? Joo, se on vähän semmoinen juttu, että ei niitä oikein saata sulkea. Tokihan ne on tuota enimmäkseen tehty metsäauteeksi, niin kuin nimikin sanoo. Mutta en nyt tarkkaa lukua muista, mutta jos kilometrin käyttömääriä laskee, niin oliko 70-80% käytöstä on muuta
kun siis puutavaran ajo tai metsänhoitotöitä. Eli ne on palvelee joka miehen oikeutta, ne palvelee monipuolista luonnon käyttöä. Ja tällä sulkemisella varmaan tarkoitit sitä, että saataisiin niin kuin tiemettästiät kuriin. Oliko näin tämä ajatus? Joo, kyllä niin kuin asia tunnetaan ja ehkä Ahtilla on parempi tieto erävalvonnan kautta, että miten yleistä tämä on ja jääkö sitten kukaan koskaan kiinni, mutta kaikkihan sen tietää, että jossakin, et sano missä päin Suomeen, mutta tämmöistä saattaa tapahtua. Mutta että, se on vähän semmoinen juridinen homma, että me ei voi niitä sulkea, kun ne on palvelua myös niin kuin monikäyttöä. Valitettavasti palvelee myös väärinkäyttöä jossain tapauksessa. Maantien vetäisyys on tietenkin semmoinen, se on tosissaan huolestuttava. Siihen ei varmasti ole mitään muuta kuin asennekasvatusta. Se on niin kuin tuuri. Ja jos siellä on niin valvonnassa, siitä jää kiinni. Minä olen muuten yhden tässä dokumentassa. On siitä monta vuotta. Niin oli vain hyvä tuuri, oli siinä niin lähellä niin kuin, ojat. Miten ojat. Ihan uteliaisuutta, niin osaatko tai osaako Ahti sanoa, että montako tiemetäistä ei oteta vuodessa kiinni? En muista, kyllä muistako Ahti. Ei mullakaan ole mitään tarkkoja lukuja siihen on, mutta selvähän se on, että se kiinni jäämisriski ei siinä niin hirveän suuri ole, mutta en mä toisaalta ole ihan vakuuttunut siitäkään, että sen hirveän laajaakaan on, että se helposti tietenkin sitten yleistetään ja halutaan nähdä niitä toisissa metsästöissä taas vikoja, että mutta tietysti sitä kaikki voi tehdä oma osuutensa siinä, että ainakin niin on valvominen silminen ja ilmoittaa, jos semmoisia epäilyksiä on, niin sitten heti siitä, siitähän on erätarkastaja tarkastus meillä vaatinut oikein tiedotettakin, että vaikka hätänumeron kautta, niin pystyy sen ilmoittamaan, että taas sitten sitä ilmoituslähteitä, niin voidaan sitten tarpeen tulla puuttua. Siinä on vaan semmoinen ongelma, kun on rajavartijoiden mukaan, että erittäin vaikea on sitä todistus, että saa sillä hetkellä kiinni, kun tapahtuu tämä asia. Joo, niin se pitää saada, se vaan pitää olla. Mutta Matilla, ja sitten pikkuhiljaa aletaan tätä metästysosiota päättelemään ja otetaan sitten Samin puheenvuoro ja sen jälkeen semmoista, kysytään nyt sitten siitä suvesta sen jälkeen. No niin, Matti Mäkelä uudelleen. Mikä on tämän metsästyksen vaikutus tähän kanalintukantoihin? Eli mikä se on ja voidaanko ajatella, että jos kannat on huonoja, niin se vähentää metsästystä automaattisesti. Olen vaan itse tuolla Saimaan saaristossa ollut siellä ja tiedän aika ison alueen, jossa on muun muassa Metsähallituksen luonnonsuojelualueita, missä ei todellakaan metsästetä tätä lainkaan. Ei meidän lintukannat kasva siitä huolimatta. Tästä on 10-vuotia seuraavaksi. No niin, tuo oli mielenkiintoinen. Hyvä kysymys. Pekka. Joo, mitä saalistilastoja meillä on ja niitä kun suhteutetaan sitten arvioihin kanalintujen väkimääräksi, niin semmoiset keskimääräiset, minkälainen osuus syksyisestä kannasta metsästetään, poistuu metsästyksen kautta, niin sehän on 5-10% metsolla viittä, 5-10, kyllä teerellä ehkä vähän enemmän ja teeri poikkeaa niin, että se on tuolla Kainuussa eräänä vuosina, niin ne on huomattavan korkeitakin jopa ne osuudet lähellä 20%. Ja riekolla ne voi olla hyvin uusina Ylä-Lapissa niin ikään korkeita, mutta noin kauttaaltaan varmaan nähdään, että näiden keskiarvojen mukaan niin kyllä meidän pitäisi niin kuin kestävissä rajoissa mennä. Mutta se tarkoittaa sitä, että kerran 5 vuodessa tai jotain on niin vähän lintuja ja ne on kanta on niin aikuisvoittoinen, että parempi on siitäkin puristaa vähemmäksi. Ja sen takia tämä ministeriö on halunnut tehdä huonona vuosina niin tuntuviakin lyhennyksiä. No kysymys, että pitäisikö tämä täyskauhoitus nyt ottaa käyntiin? Minä en ole tarpeeksi niissä siihen. Onko se sitä eroa tavallaan niin hyvin ja huonojen vuosien saalismäärissä prosenttina, että kuinka se vaihtelee? Tuo on
tuota, niin hyvä kysymys. Mehän semmoista yleistä suositusta on, että metsästys keskittyisi nuoreen lintuun. Ja se puolestaan tarkoittaa sitä, että hyvinä vuosina, kun on paljon nuoria lintuja, niin se olisi, silloin se saisi olla suhteellisesti voimakkaampaa tämä metsästys. Kuin heikkoina vuosina, niin se osuus, koska silloin on paljon vanhoja lintuja, niin se prosenttiosuus pitäisi olla vähemmän. Mutta tämä toteutuu aika huonosti näiden tilastojen valossa. Ja jotenkin vaikuttaa siltä, että se on hyvinkin semmoista tasamittaista ja tasavahvaa se verotus vuodesta toiseen. Ja mikähän mulla oli asia, joka olisi ollut olisi osoittanut todellista nokkeluutta, kun olisi sen sanonut tähän. Mutta joo, se, johon vihjasit, että sitä ei tiedetä, että kuinka hyvä on yksilön ja yksittäisen metsästäjän ja ihmisen se omakohtainen ja omalähtöinen rajoittaminen. Sitä ilman muuta on, ja se jossain tilastoissa ja selvityksissä niin kuin selvästi nostaa päätään, että tämä täytyy johtua siitä, että se ei ole mitään ministeriön antamaa, se ei ole mitään myöskään metsästysseurojen antamaa, vaan aivan yksittäisten yksilöiden ratkaisua. Vähän niin kuin vanhaan malliin mulle on terotettu, että ennen se oli sentään hyvin, kun se oli tavallaan tulosvastuullista. Että kun nähtiin, että ei ole lintuja, niin lähdettiin muu kuin pyyntiin tai vaikka puolukkamettä. Ei ollut varaa kulkea tyhjiä metsiä, niin kuin tänä päivänä on, koska se on useammalle, se on vain harrastus ja hyvä harrastus. Ja tietysti koirallisille se on, sinne nyt on mentävä harjoituksen vuoksi kuitenkin sitä hakea. No niin, mutta tuota... Kuinka henkihieverissä tällä hetkellä on meidän metsäkanalintuja Suomessa? Miten suhteuttaa tämä populaation nykyinen taso? Eli onko kanalintumme henkihieverissä? Minusta ne ei ole henkihieverissä, että sitä, meillä on nyt siis vähän yli 50 vuotta yhtenäistä aikasarjaa maanlaajuista seurantaa ja uskotaan, että ollaan yleisellä tasolla aika hyvin perillä, mitä siellä on tapahtunut. Siellä tapahtui selvä pudotus 60-luvulta 80-luvulle, aikamoinen alueesta ja lajista riippuen, mutta sen jälkeen 20-parikymmentä vuotta on menty aika lailla vaakaviivaa. Tietysti niin kuin luonnollista on. Ja se, että nyt tässä on pari kolme alavireistä peräkkäin, niin minä en näkisi, että se on niin kuin sen viimeisen tuhon merkki kuitenkaan. Äkkiä ne, kun sattuu askeleet ja olosuhteet kohdalleen, niin äkkiä ne osaa myöskin sitten korjata. Niinhan se on juuri kyllä niin, mutta nyt se tuo kello kyllä käy siihen malliin, että minä vaan viheltelemään poikki tätä metäsosiota ja siihen vielä voitte asiantuntijat saada semmoisen loppupuheenvuoron ja siellä kertoa mitä jäämi, mutta hei, nyt minä annan tuolle Samille tuolta puheenvuoroa, että mennään niin kuin tämmöisiin. Siis nyt voimme kysyä kaikkia mahdollisia. Kiitos Kari. Persimäinen puutut tuossa, mutta mieli ei ole niin mielenkiintoisia juttuja. Sami Havia Etelä-Karjalasta Imatralta. Ja edustan täällä itseäni tietysti pystykoron metsästäjiä. Itse olen kotoisin alun perin Ruokolahdelta siitä Imatran naapurikunnasta, maalaispitäjästä, hyvin pienen kylän poika. Mikä tarkoittaa sitä, että oma metsästäjäura alkoi silloin heti kun pystyi tuolla metässä kävelemään. Eli kanalintuja on metästänyt reilu 40 vuotta, tosi siitä vasta viimeiset noin 10 vuotta tai vajaa 10 vuotta pystykorvan kanssa. Enää ilman koiran mettä lähtisi mistään hinnasta. Mun kysymys
pohjautuu tällä hetkellä omaan hyvin läheiseen aiheeseen. Ja pyydän anteeksi, että istun, koska pikkasen aineistoa pitää lukea tuosta koneesta. Monet teistä tietää, tai jos ei tiedä, niin tullut kerrotuksi, että Suomihan liittyi Unescon aineettoman yleissopimuksen aineettoman kulttuuriperinnön suojelemisesta vuonna 2013. Ja tässä valtioneuvoston asetuksessa, jossa tämä sopimus hyväksyttiin, todetaan, että sopimus tulee Suomessa asetuksena voimaan, eli säädöspohjaisena. Ja vuotta aikaisemmin 2012 Suomen Metsästäjäliitto, Suomen Kennelliitto ja Suomen pystykorvajärjestö oli aloittanut hankkeen, jolla pyritään Suomen pystykorvalla metsästäminen saamaan tämän aineetta kulttuuriperinnön luetteloon. Sitten työn nimeksi on muuttunut ihan järkisyistä Suomen pystykorva ja eräperinteen vaaliminen. Ja nyt tähän eräperinteen vaalimiseen luen pohjaksi tästä yleissopimuksesta pari kohtaa. Huomatkaa, että puhutaan nyt Suomen lainsäädännön asetuksetasoisesta asiakirjasta. Ensimmäinen artikla. Tämän yleissopimuksen tavoitteena on suojella aineetonta kulttuuriperintöä, varmistaa asianomaisten yhteisöjen, ryhmien ja yksilöiden kulttuuriperinnön kunnioittaminen. Sitten katsotaan vähän toisesta kohtaa. 11 artikla. Jokaisen osapuolen tulee ryhtyä tarvittamiin toimiin aineettoman kulttuuriperinnön suojelemiseksi omalla alueellaan, siis kansallisten toimijoiden, myös Suomessa. Ja vielä 13 artikla. Varmistaakseen omalla alueellaan esiintyvän aineettoman kulttuuriperinnön suojelu, kehittäminen ja edistäminen, jokaisen osapuolen tulee pyrkiä ottamaan käyttöön yleinen toimintalinjaus, jonka tavoitteena on edistää aineettoman kulttuuriperinnön merkitystä yhteiskunnassa sekä sisällyttää tällaisen kulttuuriperinnön suunnitteluohjelmiin. Tämän eräperinteen vaaliminen edellyttää siis, että julkinen ja yksityinen sektori kaikilta osiltaan pyrkii noudattamaan tätä asetusta ja Unescon yleissopimusta. Tähän sisältyy tietysti metsien rakenteen turvaaminen siten, että kanalinnut siellä pystyy elämään. Myöskin lainsäädännön tekeminen sellaiseksi, että kanalintujen metsästäminen, niiden haukuttaminen harjoittelumielessä, eli käytännössä Suomen pystykorvan eräperinteen vaaliminen on mahdollista. Monet muutkin tekijät siihen vaikuttavat. Kysynkin asiantuntija Raadilta, mikä on ollut tai tulee olemaan se merkittävin toimenpide, jolla teidän viranomainen tai teidän yhteisö on pyrkinyt tai tulee pyrkimään suojelemaan tätä eräperinnettä. Pitäisikö oikeastaan niin, että kaikki vastaisi tuohon? Lienee parasta. Metsästäjäliitto tietysti on oman osuutensa hienosti tehnyt, mutta vielä on tehtävä. Antti kirjoittaa vastaan. Mä yritin ymmärtää kysymyksen, mutta joo, ilman muuta. Eli tämä, mitä tuossa on pitkin matkaa sanonut, että missä metsätaloutta harjoitetaan, niin pidetään metsät sellaisina, että siellä kanalintu viihtyy. Jotenkin tässä tapauksessa pitää myös viihtyä sen pystykorvan ja varsinkin sen metsästen pystykorvan kyllä viihtyy missä vaiheessa siellä puita on, mistä lintuja löytyy. Ja samalla myöskin tietenkin mielenkiintoisena kysymyksenä on juuri tämä, että miten ajatellaan näillä käytön ulkopuolisilla olevilla alueilla, jopa suojelussa olevilla alueilla, tämä niin metsästyksen eli kansanperinteen salliminen. Niin siinä voidaan sitten työmaalla taas ampua, kun tämmöisiä puhuu, mutta se on toinen juttu. Mutta että niin kuin, siinä on se harkittavaa, että onko niin kuin metsästyksen rajoittaminen niin kuin alueperusteella, on ollut luonnonsuojelun perusteella, niin sillä tavalla perusteltua kuin nyt. Näin ääneen ajateltuna yksityishenkilö. Aliina. Joo, Luonnonvarakeskus nyt on tutkimuslaitos kuitenkin, eli eiköhän se meillä ole sitten, että tehdään sitä tieteellistä tutkimusta ja sitä kautta koitetaan vaikuttaa tuohon päätöksentekoon. Ja kyllähän meillä on koirapuoltakin sit jonkun verran laitoksessa, että ei pelkästään tätä kanalintupuolta, mutta
ihan yhtä lailla metsien ja näiden muidenkin osien kautta, mitä meidän laitoksessa tehdään, niin varmasti vaikutetaan osaltamme. Pekka lisää sitten, jos on muuta mielessä. No niin, ja Teemu, onko vielä? Joo, Metsästäjäliitto on tosiaan mukana ollut tekemässä, ja mikä sen hienommin suomalaista metsästysperinnettä on kuin Suomen pystykorvalla kanalinnun metsästäminen, että se on kyllä niin oikein osoite vielä eteenpäin kuin olla ja voi, ja me omalta osaltamme jatketaan tätä projektia tietysti vaikuttamalla niin Suomen päättäjiin kuin sitten EU-tasolla asiaa eteenpäin viemistä, että se todella on niin merkittävä asia, että se kulttuuriperintökohteeksi täytyy saada. Joo, ja Metsähallituksen eräpalvelu pitää metsästyskulttuurin ylläpitämistä hyvinkin tärkeänä, ja tietysti me niiden omien reunaehtojemme mukaisesti niin pyrimme tarjoamaan niitä metsästysmahdollisuuksia, että niitä niin pystykorvametsästäjillä kuin muillakin metsästäjillä on, että teemme eräkummityötä nuorten metsästäjien harrastuksen pariin saamiseksi, ja kaikilla tavalla koitetaan edistää sitä, että metsätalouden metsästys olisi mahdollista. Mutta miten sitä edistetään? Tämä meillä on vielä edistävä osio siitä on, että säilytetään nykyisellä, vaan tehdäänkö sillä jotakin aktiivista, että se kehittyisi ja parantaisi ne olosuhteet Suomen pystykorvalla. Siinä tietysti tulee sitten se elinympäristöpuoli tärkeäksi, että ne elinympäristöt pitää olla kunnossa ja sen eteen tehdä töitä, ja myöskin sitten pienpetopyynti on toinen, mihin voidaan aktiivisesti vaikuttaa ja sitä edistää, että metsäkanalin kannat voisi paremmin. Joo, Riistakeskus. Joo, Riistakeskuksen näkövinkkelistä meillä on melko tuoreet tämmöiset linjaukset metsäkanalintujen metsästyksen säätelystä, ja tavoitteena meillä on tarjota hyvät metsästysmahdollisuudet kuitenkin niin, että se metsästys on kestävää, ja siinä keskeisenä osana tietysti on se, että me voidaan käyttää parasta mahdollista olevaan riistatietoon, ja sitä kautta se metsäkanalinnuudesta ja myöskin sitä metsästystä itsestään niin riittävän kattava tieto, eli kolmio laskentaverkoston ylläpitäminen ja kehittäminen, sen motivointi laskijoita siihen, että sitten ylipäänsä tutkimusta siitä metsästyksestä tarvitaan lisää. No sitten tietysti pyritään tuohon metsästysasetukseen saamaan semmoisia oikeanlaisia muutoksia. Meidän näkemys on, että metsästyskausi voisi olla kokonaisuutena pidempi, vähän niin kuin Ruotsin malliin. Sitten myös selvitetään onko tarpeen näitä tiettyjä pyyntimenetelmiä, vaikka jossain kuvastusta, peltopyyntiä ja tämmöisiä, niin onko niitä tarpeen sitten tuolla rajoittaa tai kiertää kokonaan. No sitten meillä on se metsästyslain 38. pykälä, minkä mukaisella maa- ja metsätalousministeriön asetuksella voidaan sitten vuosittain aina sitä metsästysaikaa sitten rajoittaa tarpeen mukaan. Lähtökohta nimenomaan on, että tarpeettomia rajoituksia ei tehdä, vaan silloin kun liittokanta sitä vaatii, niin silloin ajallisesti myös säädetään sitä metsästyskautta lyhyemmäksi sieltä loppupäästä. Ja sitten viimeisenä on se, että ohjataan sitä metsästystä koulutuksella neuvonnalla niin, että se metsästysoikeuden haltija, yksittäinen metsästäjä, niin tekee oma-aloitteisesti niitä oikeita valintoja. Korotetaan tai edistetään sitä metsästysmoraalia, valikoilua pyyntiä, ylipäästään semmoista omaehtoista harkintaa kaikissa siinä toiminnassa. Ja siinä vaikka on tämä soidinpyynti yksi semmoinen tärkeä juttu. Ja ylipäänsä kaikki se neuvonta, nuorisotyö erittäin suuressa roolissa, että sitten saadaan sitä uutta sukupolvea niin ohjattua oikeille linjoille heti niin kuin alkumetreiltä, että ne on kyllä tärkeitä juttuja. Varmasti koko niin kuin riistakonserni tässä täytyy olla sitten mukana. Näin, haluaako Janne elinympäristöpuolelta vielä? Joo, elinympäristöpuolen asioissa pitää sanoa, että Suomen riistakeskus on tehnyt pitkäjänteisesti jo elinympäristöjen hoitotyötä erilaisten hankkeiden kautta, mutta nyt ollaan saatu tuolla metsätalouden organisaatioita mukaan, ja keskeisimpänä näistä totta kai Suomen metsäkeskus, joka meillä on minunkin hankkeessa ja meidän hankkeessa hankekumppanina. Silloin kun on riista-asiat saatu sinne mukaan, niin silloin on aika luottavainen itse siitä, että hommat etenee. Ja totta kai monet metsähoitoyhdistykset ja isot metsäfirmat on lähtenyt hyvin mukaan näihin juttuihin. Niin kyllä siellä
niitä pikkusia hyviä muutoksia tapahtuu koko ajan. No niin, onko Pekalla vielä viimeinen tästä? No ihan vähän, kyllähän tässä veljet ja sisar jo todistikin aika laveasti tämän. Ja kyllähän noin mainittiin se, että tutkimus voisi jotain tähän tukevaa ja lisäävää antaa. Ja kyllä noin tutkimusaiheena minua on kiinnostanut pitkään sellainen asia, jonka käytännön järjestelyä ei ole kuitenkaan oikein vielä pystytty keksimään. Aika yleinen on se käsitys ja luulen, että todennäköisesti se onkin niin, että pystykorvalla metsästävä siltä jää huomattavasti paljon vähemmän haavoittuneita lintuja tai kuolleita lintuja maastoa, joita valitettavasti jää koiratta ja varsinkin jos noi haulikkomiehet ketjussa tai naiset ketjussa kulkevat, niin se on aikamoista ampumista, se jokainen tietää. Ja melkein aina kun kuulee, että no mites oli, no kolmea yritin, mutta jäi taakse ja meni näin. Aika heikosti on haulikolla ammuttu, mä väittäisin, jos ei yksi haulikosuus. Ja se on aina siinä ja se on aina liikaa. Ja mä vähän kuvittelisin, että jos tämmöisen tutkimusjärjestelyn jotenkin ovelasti osaisi toteuttaa, niin siitä kyllä pystykorva saisi aika komeat pisteet ja se status vaan niin kuin nousisi noin eettisesti kestävämmänä metsästysmuoto. No niin, että tavallaan se olisi luotiasetta käytettäisiin kylmissä. Jos vielä niin, niin sehän on jo aika armelias, että osuu ja putoo tai sitten se on. No niin, tuntuu, että nyt pikkuhiljaa haluaisin ruveta lopettelemaan, kun kaikki jotenkin kun kuuntelin noita puheenvuoroja. Eihän meillä ole mitään. Ei tarvitse olla mistään pois. Kaikki menee ainakin, niin kuin, kaikki ainakin yrittää niin kuin tehdä niin kuin parhaan vähän sen kanalin. Ja varmaan niin onkin, mutta että niin kuin Tapio tuossa vähän totesi, että ollaanko myöhässä, tehdäänkö tätä vaan niin kuin näperille, pitäisikö tässä olla niin kuin isompia liikkiä ja niin poispäin. Mutta nyt kyllä on jo 18.33. Kari, saako lyhyesti? No, mutta ruvetaanko lopettelemaan pikkuhiljaa, vai onko teillä niin kuin... No, voin mennä vaaretiskelikin kertoa näkemykseni tuosta metsästysajasta, koska... Mutta tehdäänkö niin, että Pekka ei ole kuin yhden puheenvuoron vaan pitänyt. Minä ajattelin, että minä joudun sitä kommentoimaan ja annetaan toinen. Anttikin oli vielä. No, ihan lyhyesti tuosta metsästysajasta ja lintujen ampumismäärästä. Alkusyksystä Ruotsin puolelta muutamia lintuja, moni ampuu. Syyskuun ollut Suomen puolelta jonkun verran lintuja. Lokakuulla pystykorohaukusta. Ei ole muuta juurikaan enää lintuja. Nyt oli vähemmän lintuja siellä kuin täällä. Tosi arkoja, vanhoja lintuja. Ei minkäänlaista metsästyskuolleisuutta lokakuulla Suomen puolella. Ihan hyvin, jos voisi metsästää vaikka tammikuun loppuun asti pystykorvalla. Arkoja vanhoja lintuja, joissa sai tosi vähän sen verran haukkuja, että kerkesi haukkuja. Täyttä luonnonsuojelu ja ulkomailla oli lokakuu. Varmaan aika monella. Oliko näin? Ja sitten Teemu Simenosta lyhyesti. Uskaltin sanoa ääneen kanahaukan ja Lapualla on seurannut riekkoja siinä. Syyskuun alus on 9-10 poikasta vielä Lapualla viimeisiä vetelöjä. Marraskuulla ennen kuin lumitulo on maahan, kun ne valkoisia. 2 tai 3 on enää. Kanahaukka tekee. Se tuhoaa Etelä-Suomesta riekon. Eikä se kanahaukka ole mikään jumala. Näätä on kaunis elää, supikoira ei niin kaunis, metso on kaunis elää, niitä voi mettästää. Kanahaukka on kaunis elää. Ei se ole mikään jumala. Sitä voisi mettästää ihan hyvin. No niin, ja olisiko se sitten niin, että Antti kun tuossa on niin... Jaa, taputaan. No Antti vielä ja sitten ruvetaan vetämään yhteen. Niin, kiitoksia. Tuo viimeinen Pekka Hinten puheenvuoro tuosta tulevasta tutkimuksesta on tässä pitempään jo viittonut jo aikaisemminkin, että
miksei meillä voisi olla, kun Metsähallitushan pystyy omille maille tekemään näitä rajoituksia säätelemään, niin se, että meillä olisi alueita, missä vaan luotiaseella saa metsästä. Että luotiasepaan on se, millä metsästetään. Että kyllä se niin kuin viime syksynäkin tuolla oli, että Koppelo oli nokasta nostettu oksaa ja se oli seuraksi ammuttu siinä, niin ei ole haulikolla todennäköisesti niin läheltä ammuttu, niin se oli nostettu, kun ei ole reppu otettu mukaan. No niin, ahti pohtii tuota. Ja niin kuin pystykorvamiehen kannasta, niin kun tässä meille heitettiin pallo, niin minä sanoin, että varmaan ollaan mukana ja se, että se on sitä eräperintöä, että luotiase ja Suomen pystykorva. Se on minun juttu. Se on hieno ajatus. Minä tiedän, että Ahti vastaa siihen, että on haasteellista seisoja hommissa, että pitää luotiasella ruveta ammattomaan siihen alakseen, mutta kerpaa siihen. Mutta alue, joku alue. No ensinnäkin täytyy, jos tuollaisia rajoituksia niin ajatellaan, niin poissulkia Pohjois-Suomen metsästäjien 8. pykälä alue, mehän ei pysty vaikuttamaan lupaan metsästäjien. Täytyy muistaa, että metsästyslain 8. pykälän perustuslaillinen vapaa metsästysoikeus on rinnasteinen maanhaltijan metsästysoikeuden. Eli me ei pysty antamaan rajoituksia niin kuin tuolle Karille sillä Taivankoskella, että se saa sillä haulukollakin ampua ennen, vaikka me luotiaseella vaan sallittaisiin. Tietysti sitten pitää meidän niin kuin kuitenkin sitten sitä metsästysmahdollisuutta aina tarjota kaikille monipuolisesti, että helposti tulee sitten semmoisen, jos me annetaan etuoikeutta tietylle metsästyslajille, kaikki on jotka on lain mukaan mahdollisia, niin se on sillä aina herättää myöskin sitten kritiikkiä niiden osalta, jotka tosiaan kokee tärkeäksi, että heitä on nyt tässä sorsittu, että heille toisille annetaan etuoikeuksia. No niin. Tai minäkä kysyn teiltä yleisön nyt, jatketaanko me tätä tilaisuutta vai vetäisinkö minä tämän yhteen ja lähdetään kaljelemaan. Tämä on mitään, että vähän vetyy ja vannuu vaan, että tässä pikkuhiljaa ei ole muuta kuin nämä asiantuntijat. Anteelle tuli jano. Kuunnelkaa pikkuisen aikaa vielä. Ensinnäkin minä kiitän ensinnäkin yleisöä, että jaksitte olla 1,5 tuntia pitempään. Täältä on melkein kaikki paikalla. Janosimmat on vain lähtenyt. Tai te olette sitten käyneet jo tuossa välillä. On niitä pahimpia linnuampuja ne lähtee. Niin. Tämä ei tietenkään mennyt ihan niin kuin Strömsössä, kun ensimmäistä kertaa oli vetämässä tämmöistä. Tähän olisi pitänyt paljon enemmän olla paikkaa ja olisi saanut niin kuin keskustelua. Varmaan jollekin jäi paha mieli, että ei saanut riittävästi sanoa, mutta jatketaan tuolla baaritiskillä sitten. Ja asiantuntijoille erityiset kiitokset, että olette tulitte ensinnäkin tänne ja olette, ja me saat sitten puheenvuoron vielä. Ja tietenkin paneelisit sillä kanssa ja kaikille. Mutta minä luotan, että Jannella on niin tärkeä sanottava, että saat sanoa. Kiitos. Noita oppaita ja ohjevihkoja, niin ottakaa ihmeessä. Ja luokkaa ainakin harkita käyttävänne niitä menetelmiä joko omissa netissä tai sitten jollekin joku sukulaisen tai tuttava netti tarjotkaa niitä tai jollekin mettä ammattilaiselle, jonka tunnet. No niin, ja lähdetäänpä jatkaan keskustelua tuolle.